jututtaa niin kuin kuskia ja sä olit Hunterin puolella ja nuorempi konstaapeli kysyi papereita ja kaveri aukasi sitten Hunteri avasi hanskalokeroon ja sieltä lävähti käsiase siihen, niin sä olit vetänyt ikkunasta se luukun kiinni ja sanonut nuoremmalle konstaapelille, että äijillä oli paperit kunnossa, lähdetään menee. No kaikkia sanotaan nyt näin, että... Pitääkö tämä tarina paikkaansa? Mä en silloin osannut vastata, en minä tiedä. No mä voin sen verran sanoa tähän. Tervetuloa Jani Perkomäki. Kiitos. Hieno nähdä taas. Joo, hieno olla täällä, että saatiin vihdoin aikataulut osuun, niin tää on oikein hyvä. Joo, meillä taisi olla jo viime syksynä puhetta, että heti tehdään, mutta meillä vähän tämä studion rakentelu kesti. Joo, ja sitten itsekin olin siellä Kolumbiassa ja näin, niin joo, vähän. Se oli ihan... Meillä oli vähän rahavaikeuksia ja hommat vähän veny, mutta nyt ollaan täällä. Hei, kato, tää on oikein hyvä ja tää on mahtava studio teillä, täytyy sanoa. Muistatko, missä me ollaan ekan kerran nähty? Mä itse mietin, että onko se Vaffin pokerihommissa. Kyllä, sä tulit hakemaan mut kotoa autolta. Niin, kato, mä rupesin miettimään. Kato, itse asiassa yksi päivä katselin jotain vanhoja YouTubessa olevia Poker Channels turneevideoitakin ja muistelin, että se oli ihan kivaa aikaa sekin. Joo. Taidettiin ryypätä 2-3 päivää kovaa siinä Vaarien Haminassa samassa hotellihuoneessa. Kyllä, näin oli. Yhden kolmannen sankarin kanssa. Joo, kyllä. Muistikuvia on menomatkalta ja vähän ehkä Maarianhaminastakin. Joo, kyllä mäkin muistan sieltä yhden semmoisen tilanteen, kun tosiaan siellä käytiin siellä huoneessa vähän, niin menin takaisin pelipöytään, niin mä havahduin siinä yhdessä kohtaa, kun se jakaja kysyi, että excuse me sir. Mä en ilmeisesti ollut ihan siinä terävimmillään, mutta hienoja reissuja. Nyt ollaan terävimmillään. Kyllä, nyt on. Joo, ihmisille, jotka ei tunnista sua, niin sä oot entinen poliisi. Sulta löytyy salibändin Suomen mestaruus valmentajana. Sä oot ollut mukana kunnallispolitiikassa. Sä sait tuomion huumeiden myymisestä. Ja nyt tänään sä toimit Pablo Escobarin veljen kanssa. Pyörität Pablo Escobarin mertsiä, tämmöistä niin kuin, miten sä sen sanoisit, tuotemerkkiä. Kyllä, juurikin näin. Että kyllä tässä kaikkea on tullut kerittyä tekemään. Siinä on ollut kiire jossain kohtia, mutta lähdetään kumminkin liikkeelle nuoruudesta. Tammelaa ja kerro vähän, millainen sun perhe oli. No se oli semmoista aika vauhdikasta menoa, että isä ja äiti molemmat oli aika lailla kuppi maistui ja niin se oli semmoista vähän niin kuin ylipäätään sillä alueella, niin se oli vähän semmoista, kuinka sen sanoisi, se oli niin kuin oma maailma, se oma pieni maailmansa Tampereen siinä ihan vieressä. Tuntui niin kuin, että ei oltaisi lähelläkään keskustaa, vaikka oltiin, eihän Puutammella oikeasti ole kaukana siitä. Ja siellä niin se oli niin kuin ihan normaalia, että siellä porukka vanhemmat vähän ryyppäili ja kakarat pyöri sitten kuinka pyörikin ja jokainen touhus mitä touhus, mutta se oli semmoista aika semmoista boheemia meininkiä, että siellä näki kun siellä oli erilaista väkeä, siellä oli paljon romaniyhteisöä, siellä oli paljon rosvoja, siellä oli paljon juoppoja, kai siellä joku tavallinenkin normaali ihminenkin asusteli, mutta se oli semmoista, sanotaan, että siellä näki, sattui ja tapahtui, että se oli semmoinen oma maailma, missä jokainen nimi sitten joko hyviä tai huonoja juttuja sieltä itteensä ja sieltä varmaan itsekin on aika paljon ottanut matkaansa tähän elon taipaleelle, että mitä kaikkea silloin näki muksuna. Joo, sä oot käynyt jo monessa podcastissa, kun me vasta rakenneltiin ja sieltä löytää sun nimellä kyllä hyviä haastatteluja. Pureudutaan me johonkin vähän muihin asioihin tänään. Juu. Sun isä oli ilmeisesti niin kuin oikein, vai onko elossa vielä? On. Terkut sinne. Juu. Hänellä on myös jonkinnäköinen rikollistausta. Että hän kerkisi tekemään, hän on enemmän ollut aina väkivaltarikollinen, että vanha nyrkkeilijä ja ilmeisesti sitä kautta sitten vähän jäi päälle sitten tuo juoppoporukoissa ja noin, mutta ollut aina niin kuin kovasti tikissä silleen, että vaikka on kaljotellut ja näin, niin aika harvoin sitä on itse ruvennut haastamaan sitten, vaikka silloin joskus oli olevinaan itsekin, että olisi mukavasti kova luu, mutta en mä lähtenyt kyllä kokeilemaan koskaan, että
hän eli semmoista omaa elämäänsä, teki paljon kauppaa erilaista, teki niin välillä myy huonekaluja, välillä myy autoja, välillä myy romuja ja milloin mitäkin, että semmoinen vanhan kaartin liikemies, sanotaan näin. Paljonko sitä viinaa sitten teidän taloudessa käytettiin aikuisten toimesta? Paljon. Silleen, että totta kai siinä on, täytyyhän silleen muistaa, että totta kai siellä oli vaihtelevia kausia, mutta kyllä se niin kuin kuului joka viikkoseen, että vähintään se viikonloppu meni ja sitten kesäthän oli Tammelassa just semmoisia, että siellä niin kuin, se oli vähän niin kuin pienet markkinat aina, että porukka kokoontui siihen sisäpihalle ja siellä oli todella paljon väkeä ja kaljotteli porukkaa ja kuunneltiin musiikkia ja muksut tosiaan siinä sitten, mitä milloinkin keksittiin sitä tekemistä. Näkyykö poliisia usein Tammelassa? Ei näkynyt muuta kuin soittamalla, että silloin kun joku soitti ja se oli harvinaista, että joku soitti, mutta se, että kyllähän nyt meilläkin kävi joskus, kun en mä tiedä onko naapurista sitten ollut soittu tai sitten ambulanssi soitti, kun jotakin sattui vähän, että jollakin tuli vähän vertavuotavaa haavaa, mitä tarvii paikkailla, niin sitä ambulanssi pyysi, että tulkaa nyt katsoa, että ei tämä nyt ihan itsellään ole tullut. Mehän tunnetaan jollain tavalla, me ollaan tässä vuosien varrella nähty kymmeniä kertoja. Joo. Pokerin kautta ja ryyppäämisen kautta Kyllä. ja jopa salibändin kautta, Kyllä. niin sä oot tosi niin kuin jengoillas. Niin. Sanotaan, että jos ajatellaan, niin kuin, että 0-4-vuotiaana on ihminen niin kuin herkimmillään ja jos asuu tuommoisessa, kuulostaa ainakin tällainen lintukodossa kasvaneelle, niin rajulta kasvuympäristöltä. Joo, ei en tiedä, jotenkin on ollut aina semmoinen, että en mä tiedä, onko se nimenomaan iskostunut siihen, että mä en ihan pienestä hötkähdä siis silleen, että mä niin kuin, oikeastaan isommasta niin kuin semmoista, mikä hötkähtää on nykyään vanhemmalla ikää se, että kun miettii, että mistä rahaa seuraavaksi tekisi, kun mikä on kaikilla vähän ongelma, että talousasiat on välillä vähän niin kuin on, niin mutta en mä silleen, niin kuin mä en stressaa varsinaisesti muuten mitään, mutta se on varmaan peruja sieltä, että on tottunut siihen meteliin ja meininkiin, niin en mä, jos on vaikka ulkomailla ja jossakin siellä. No siis on ollut semmoinenkin tilanne, että on ammuttu, niin kuin siis ei meitä eikä mitään, mutta siinä on kuulunut ihan selkeä pauke, niin sitten joku on kysynytkin multa, että miksi et sä niin kuin säpsähdä ollenkaan, niin se on varmaan just jotenkin silleen, että se on tuolla korvien välissä jotain, että ei niin kuin pienistä hötkähdä. Sehän on ilmeisesti niin kuin alkoholistien lapsilla usein niin kuin stressitasot jää sinne korkealle, kun ne on koko lapsuutensa kovassa stressissä, niin se jää niille loppuelämäksi päälle, mutta sä oot jotenkin onnistunut kääntämään sen niin kuin varmaan toistepäin, että sua ei sitten niin kuin kauheasti hetkauta mikään. Ja sä oot aika onnellisen oloinenkin aina, mitä mä oon sua niin kuin nähnyt. Et onko sulla ollut ikinä mitään niin kuin edes teiniässä mitään niin kuin masennuskausia tai mitään? Ei mulla oikein, ne on niin kuin tullut, jos mulla on tommosia kausia ollut, niin ne johtuu nimenomaan ihan puhtaasti taloustilanteesta. Silleen, että kun mä oon aina pitänyt niin kuin, mä oon siitä harvinainen rosvo, että mulla on aina ollut luottotiedot ja kaikki on ollut niin kuin silleen kuosissa. Mutta se, kun sä koitat pitää siinä vaiheessa, kun sä tuut sieltä niistä touhuista, tuut normaalielämään takaisin ja sun kulurakenteessa on kuitenkin samanlaiset kuin aina ennenkin, niin siinä on ollut sellaisia vaiheita, että joskus välillä miettinyt, että ei saakeli, että nyt meinaa mennä vähän niin kuin stressin puolelle, mutta jotenkin sieltäkin on keploteltu sitten aina, että kyllä mä sen osaan jotenkin kääntää sitten. Mutta toki, kyllähän mulla semmoinen taipumus on, että mulla on se taito tai heikkous, kumpi se nyt sitten onkaan, että mä laitan vaan tuonne takaraivoon jotain ja sitten mä jätän sen sinne. Et sitä mä en tiedä, vankilan psykologi aikanaan sanoi, että se on vähän silleen vaarallista, että sitten sinä päivänä, kun se pato aukeaa, niin että mitä sitten tapahtuu. Mutta se, että jotenkin sen on saanut nyt vielä pidettyä ainakin, että en mä sitten niitä mietin liikoja. Ne ei tuu sulle sieltä takaraivosta sitten aina välillä ajatuksina? Ei siis silleen, että onhan nyt toki kaikillahan on se huonojakin päiviä, mutta mä ehkä sitten esitän niinäkin päivinä, että kaikki on ihan ok, että kun mä kävelen tuossa kylällä, niin samalla lailla juttelee ja morjestelee, mutta totta kai on vielä sellaisia päiviä, että tekisi mieli, että tehdään vaikka mitä, mutta ne vaan on jotenkin saanut pidettyä. Joo, mä tunnistan itteni aika hyvin tuosta samasta, että samalla lailla mäkin, että vetänyt sitten useaseen kertaan semmoiseen rahamankeliin tässä elämässä, niin se on sitä kovinta aikaa sitten kuitenkin, ja tarvitsisi niin kuin se siinä on niin kuin itsellä, että tarvitsisi jossain kohtia oppiakin, että tässä mennään jo, käydään 50, että ehkä nyt toivottavasti jo tästä seuraavan nousun tullessa niin pysyisi homma niin kuin sillä hantlassa, että toi pokeri ja tämmöinen ADHD ja jokut muut ongelmat, mitä tässä on niin kuin itsellä, niin se ei ole ollut kauhean hyvä yhdistelmä.
Joo, tiedän tunteen. Joo. 90% katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Please, tee nopeasti se tosta. Miten sulla sitten nuoruudessa oma alkoholin käyttö? Siis nuoruudessahan mulla oli niin, että mä käytin tosi vähän. Eli siis se, että mähän olin tosi pitkään niin kuin tavallaan semmoinen aika semmoinen nyhverö kautta semmoinen, että mä niin kuin mä pyörin jo kylillä, mutta mä olin tosi usein kuskina ja tämmöinen, että mä olin semmoinen vähän en mä nyt koskaan ole hiljainen ollut, mutta mä olin semmoinen vähän niin kuin, että mä vähän kattelin sivusta ja näin. Ja sitten se pikkuhiljaa rupesi siitä sitten niin kuin itseluottamus kasvaa ja rupesi vähän reenaa ja sitten se jotenkin niin kuin alkoi niin kuin löytää sitä omaa itteensä, niin sitten toki tuli normaalit kaljottelut. No, mulla on pahin kausi ollut silloin, kun mä myin aineita. Mulla oli siinä kohtaa, mulla oli todella paha alkoholiongelma. En mä sitä myöntänyt kellekään ja ryyppäsin aina vähän niin kuin puoli salaa, mutta siinä kohtaa oli semmoinen, että siinä oli varmaan niin kuin paine koko ajan, että sä mietit niitä asioita, vaikka periaatteessa ne oli niin kuin koko ajan järjestyksessä, mutta sitten oli semmoisia kausia, että ne ei todellakaan ollut, niin sitten sä vaan niin kuin paikkasit sitä painetta sille ryyppäämällä. Joo, mennään siihen vähän myöhemmin. Siinä on ollut muutenkin sulla aika ruuhkasta menoa, niin kuin, koska siinä on päällekkäin niin kuin todella monta asiaa. Mutta mitä sä luulet, miten sä päädyit poliisiksi? Jäikö sulle sieltä nuoruudesta sitten, että sä sanoit, että nyhverö tai semmoinen ehkä vähän varovainen, että jäikö sulle niin kuin oman isän tekemisistä tai jostain sieltä niin kuin sellainen, että mä en välttämättä niin kuin halua tollaista, että onko se poliisiajatus tullut sieltä vai niin kuin, oliko se ihan sattuma, että sä päädyit poliisiksi? No se oli oikeastaan sillain, että mä niin kuin, joskus pikkupoikana mä muistan, että mä olin aina, että musta tulee poliisi. Sitten se vähän niin kuin jäi ja siinä alkuaikuisiassa niin sitä ei enää niin kuin miettinyt silleen, mutta sitten se tuli vaan jostain, kun ei oikein ollut mitään. Niin se tuli vähän niin kuin takaisin, että no pitäisikö sitten hakea kumminkin. Ja sen kerran mä hainkin silloin, kun mulla oli vielä tosi huono näkö, niin silloinhan mut torpattiin heti, ettei mitään asiaa, kun et sä näe ilman silmälaseja yhtään mitään. Mutta sitten se jäi vähän niin kuin koko asia hautuun. Mutta se, että mä olisin ollut silloin ihan hakoteilla, jos mä olisin silloin päässyt poliisikouluun, mä en olisi kuulunut sinne ollenkaan. Mutta sitten kun se tuli uudestaan, että työt loppu ja ei oikein tiennyt mitä tekisi, niin kun ajattelin niitä kokeilla uudestaan, niin sitten kun pääsin, niin sitten se oli ihan niin kuin ok siinä. Mutta se oli semmoinen, että jos mulla olisi ollut jotain siinä tyrkyllä, niin en mä ehkä olisi sitten enää hakenut oikeasti. Mutta se, että kun ei ollut yhtään mitään. Sä ymmärsit kuitenkin niin kuin siinä varhaisnuoruudessa niin kuin kotona asuessa, että isä on rikollinen. Joo, niin kuin enemmissä määrin aina kasvavissa määrin, niin vaikuttiko se niin kuin siihen ajatukseen poliisiksi hakeutumisessa tai sitten siihen, että se laimentui niin kuin pitkin matkaa, että en mä ehkä haluakaan olla poliisi? No kun mä en oikein osaa sanoa silleen, että se on kun se on ollut aina tavallaan semmoinen oma, no kun jokainen katsoo isäänsä niin kuin silleen, kun katsoo, niin se on ollut kuitenkin aina semmoinen niin sanotusti ylpeyden aihe, vaikka siellä on tapahtunut mitä on tapahtunut, mutta se on ollut silleen, että poikana, että meidän isä vetää kuule hienosti tuossa noin ja tämmöistä niin kuin perinteistä, vaikka mä olin itse semmoinen hissukka silloin, niin sitten silti se oli, että onpas tosi cool, kun se käy tirvasemassa jotain nokkaan tuossa noin. No jälkikäteen sitä voi sitten miettiä vähän uusilla aspekteilla, mutta niin silloin se oli totta kai semmoista vähän jännää ja sitten ehkä kun ei itsestä ollut semmoiseksi, niin ehkä se sitten vähän puustasi sitä, että se vähän niin kuin nousi vielä enemmän jalustalle. No missä kohtia sulla sitten niin kuin alkoi oma itsevarmuus löytyy, koska sulla on aika kova itsevarmuus nykyään, mitä mä niin kuin sua tunnen. Joo, se oikeastaan alkoi lukiossa ensimmäisen kerran ottaa silleen, kun mä kävin noiden isojen äijien kanssa, niin puntilla rupesin käymään. Ja se on aika semmoinen kuitenkin semmoinen, no oikein kunnon punttiäijät, niin kuin vanhan liiton, ei mitään tommosia niin kuin nykyään, että piikillä 2 kuukaudessa kauhean kokoiseksi, vaan niin kuin oikeasti vanhan liiton punttiäjiä. Niin se oli semmoinen aika karski maailma, mutta ne otti mut sinne mukaan, niin se tavallaan niin kuin siellä huomasi, että no perhana, kyllähän mustakin voi vielä jotain tulla. Ja sitten alkoi vähän tulokset nousee ja alkoi tulee vähän kokoa ja sitten huomasi, kun joku entinen kovanaama koulussa, niin huomasikin, kun otti sitä kiinni, niin ei hän lähtenytkään enää sitä. Ja sitten rupesi miettimään, että eihän mä nyt olekaan ihan niin onneton. Että niin ehkä se sieltä sitten jotain. Ja sitten kun rupesi noita kamppailulajeja, vaikka mä nyt ikinä mikään se ei ole ollut, mutta siis kuitenkin käynyt vähän, niin ehkä ne sitten kaikki yhdessä, niin tavallaan muiden puustaamana, että kun muut vähän niin kuin
tökki eteenpäin, niin siitä sitten. Onko sä ollut aina noin iso? Ei. Mä olin siis itse asiassa lukiossa, niin mä painoin jonkun 75 kiloa tai jotain tämmöistä. Sä olit pitkä kuitenkin. Juu, oon. Pitkään on ollut aina. Ja mä juoksin paljon ja tein semmoista, että Mutta sitten mä en tiedä oikein, että missä kohtaa se tuli se boosti, että mä niinku kasvoin ihan niinku älyttömästi ja voin ihan käsi sydämellä sanoa, että en ole koskaan niinku kokeillut mitään laittomia aineita tässä muodossa. Paljonko sulla sitä kamppailutaustaa niin kuin on? Niin kuin? No jos mä nyt kaikki lasken yhteen, niin ei ole niinku edes yhtä jaksosia, vaan monta eri pätkää, niin sanotaan nyt joku 5-6 vuotta suurin piirtein. Että ei se sen enempää ole, eikä tässä nyt vieläkään olla mitään. Mutta silleen oppi kuitenkin vähän niin kuin sitä maailmaa, että sillä sai sitä itseluottamassa pieniä jotain juttuja. Onko Roger Karimus sulle tuttu? No ei ole sillä niin kuin henkilökohtaisesti tuttu, mutta muuten. 135 kiloinen, sehän etsisi vaparivastustajaa. Juu, Rupeaa laittaa itseäsi kuntoon ja se ottaa rahat pois. Ei niin siis sanotaan näin, että onhan mä leikilläni sanonut, että kyllä noilla palkkioilla, mitä niitä on kuullut, on ne sitten huhuja tai totta, niin kyllä mäkin kerkesin turpaani ottaa. Että niin. Ei sinne turpaan mennä ottaa. Ei muuta kuin Max Hynninen laita viestiä. Niin on. Pistetään Jani kuntoon ja häkkiin. Kyllä se pikkusen jos lenkillä käydään, että siellä jaksaa sen muutaman minuutin temmeltään. No mutta ei se Rogerika kauheasti liikkunut kyllä viime matsissa. No ei, se on totta. Isot miehet, isot lihakset kuluttaa paljon. Kyllä. No, sulla oli paljon siinä sitten urheilua, eikä vielä kaljoteltu eikä mitään, ja sitten sulla loppui työt ja sä päädyit sitten toista kertaa hakemaan sinne poliisikouluun ja pääsit sisään. Ja sitten heti sen jälkeen sitten poliisihommiin. Joo, siitä mullahan meni niin kuin se, kun se on 1,5 vuotta suurin piirtein työharjoittelu ja kenttäjakso, niin sen jälkeen niin mä pääsin suoraan töihin ja heti sain suhteellisen nopeasti vakivirankin. Joo. Ja minkä ikäinen sä olit sitten silloin suurin piirtein, kun sä aloitit poliisihommat? Se oli 2005, kun se nyt on suurin piirtein ollut. Eikö se semmoista aikaa ollut? Eli mä oon ollut silloin sitten siinä 30. Melkein 30, niin. Joo, silloin varmaan, mä luulen, että silloin aika heti sen jälkeen, kun oltiin ekan kerran tavattu ja mä olin täällä kylillä baarissa, niin kysyttiin, että kenen kanssa olit siellä. Mä sanoin, että semmoisen Perkomäen kanssa. Tämä on se poliisi. Joo. Sitten se kaveri sanoo, että hän on kuullut semmoisen jutun, että nuorempi konstaapeli tuli jututtaa kuskia ja sä olit hanttarin puolella ja nuorempi konstaapeli kysyi papereita ja kaveri aukasi sitten hanttari avasi hanskalokeroon ja sieltä lävähti käsiase siihen, niin sä olit vetänyt ikkunasta se luukun kiinni ja sanonut nuoremmalle konstaapelille, että äijillä oli paperit kunnossa, lähdetään menee. No kaikkia sanotaan nyt näin, että Pitääkö tämä tarina paikkaansa? Mä en silloin osannut vastata, mä en minä tiedä. No mä voin sen verran sanoa tähän näin, että kyllä se oli semmoista aika reenikaismaista toimintaa, sanotaan se mun poliisiurani, että mä en lähtenyt touhua väkisin mitään juttuja. Että jos mä jotain tein, niin mä tein sitten ihan, että se sitten kyllä ansaitti sen. Että tässä kohtaa voi miettiä sitten, että onko toi ollut semmoinen kohta. Mutta se on ollut, mä oon ollut aina vähän semmoinen, että mä ajattelen niitä asioita niin, että täytyy aina miettiä, kuinka mä nää puhun, että ei tästä nyt ei voi tulla mitään, niin että mitä mä itse riko, niin mä en koskaan lähtenyt työstämään ketään vastaan semmoista juttua. Eli tuosta nyt voi päätellä, että jos on ollut itsellä vaikka joku luvaton tykki vaikka esimerkkinä nyt, niin, ja sitten on nähnyt tuommoisen, niin ehkä sitä on peilannut silleen, että mikä mä oon tässä arvostelleen, että sulla on tommonen kuin mulla on itselläkin. Et paljon puuttunut ylinopeuksiin kanssa sitten? En puuttunut. Siitä tuli jopa sanomista, että onko tosiaan näin, että sä et näe yhtään ylinopeutta tuomassa. Jos se niin on tilastojen mukaan, niin se on ollut sitten. Että Joo, no se on moraali. Millainen se moraali sitten ihmisellä on, että toi on tietysti jonkinnäköinen moraali toikin, että jos itse tekee, niin on se nyt aika kaksinaamasta sitten ruveta muille siitä. No kun sillä lailla mä sen ajattelin, että onhan siinä totta kai mä ymmärrän, että osahan ajattelee nyt sitten, että niin kuin on ajatellut koko ajan, että toihan on ihan pölhö, että toi on hullu, että hyvä on, että on lähtenyt poliisista pois ja näin, mutta
Mutta mulla on aina sellainen, että mun mielestä se, että mitä ansaitaan, niin ettei mitään semmoisia turhanpäiväisiä. Mä luulen, että se on ollut mä luulen, että mä oon jopa huomannut sen tässä Vammalan kylillä nyt viime vuosina, että ei täälläkään niin kuin ihan joka ylinopeudesta kyllä ruveta sakottaa. Ja mun mielestä se on hyvä, koska täällä on mun mielestä on vaihtumassa myös niin kuin se näkemys poliisia kohtaan niin kuin positiivisempaan suuntaan. Että jos ne joka asiasta nillittäisi, mistä voi nillittää, niin ihmiset ei tykkäisi poliisista ja poliisi on kuitenkin kaveri. Ja Suomen poliisi niin kuin on hyvä poliisi. On, ja se pitää nimenomaan ajatella niin, että sekä esimerkiksi sieltä poliisin puolelta, että sun täytyy olla kuitenkin niin, että mulla oli se esimerkiksi kriteerinä itsellä, että mun pitää pystyä menemään paikalliseen baariin. Et siinä vaiheessa, kun mulla tulee ahdasta siellä, niin siitä on mennyt joku pieleen. Ja aina mä oon käynyt kyllä paikallisissa. Se on reilu ja hyvä kriteeri. Joo, kyllä koska siellä tulee palaute sitten ihan varmasti. No, se on juuri näin. Kyllä täälläkin on hyvät poliisit käy baarissa muiden seassa. Joo. Oliko sulla poliisihommissa, niin kun sä teit ilmeisesti jotain pientä kriminaalikeikkaa jo ennen poliisikouluakin, mutta ensimmäiset vuodet poliisissa meni sitten ihan hyvänä poliisina, ettei ollut mitään, vai vetelikö sä siellä alusta asti heti vähän bisneksiä sivussa tai jotain vastaavaa? No kyllä mä voin sanoa sen, että se alkupätkä, niin kyllä se nyt aika lailla meni niin kuin ihan niin kuin kirjan mukaan. Ettei, siinä oli kuitenkin vielä jotenkin tavallaan silleen, että sä et niin kuin tiennyt, kuinka se maailma pelaa, niin sä et niin kuin uskaltanut edes ottaa mitään kauheita riskejä siellä, koska olisihan se ollut helvetin noloa heti siellä jäädä sitten kiinni, että mitä siellä kädessä saa oikein kikkaille. Ja sitten se jäi tavallaan päälle, että siinä esimerkiksi silloin kun siirtyi tutkinnan puolelle, niin kyllä me niin kuin ihan tosissaan me yritettiin ratkoa sitten, niin kuin kaverin kanssa vähän kisailtiinkin jopa, että kumpi saa niin kuin enemmän tutkittua semmoisia ihan tosi pimeitä juttuja. Että se, että väitän, että nykypäivänä niin moni konstaapeli ei jaksa nähdä vaivaa, vaan tulee tosi helposti keskeytyspäätös, että ei tämä selviä. Mutta meillä oli kyllä virtaa niin kuin siinä, mutta totta kai se sitten jossain kohtaa, en osaa sanoa tarkalleen missä kohtaa se lähti luisuun ja loppuviimein se meni aika lujaakin sitten siellä. Mutta tässä oli sitten niin kuin jakso, missä sä oot ollut mukana, sä oot ollut poliisi edelleen, sä oot ollut kunnallispolitiikassa, sä oot valmentanut naisten joukkueen salibändissä Suomen mestaruuteen, niin miten tämä pystyy aikatauluttaa? Se on ja sulla on ollut perhekin vielä samaan aikaan. Joo, se on ollut vaikeaa ja mä voin sanoa, että kyllähän se alkoi sitten tulee ja se on se yksi syy, minkä tähden aikanaan siinä kohtaa, kun mulle esitettiin poliisissa se, että nyt sä joko pyörität ravintolaa tai jatka poliisissa, mutta molempia sä et tee. Siinä kohtaa se helpotti sitä päätöstä, koska se alkoi, niin kuin se pakka alkoi leviää. Oliko nämä ravintolakin vielä samaan aikaan? Kato, mulla oli 6 kaiken kaikkiaan on ollut niin kuin pahimmillaan. Eli nämä kaikki oli päällä, kaikki nämä tekemiset oli päällä samaan niin aikaan. Paljonko sä kotona kävit? Vähän, tosi vähän. Ja niin, ei se ole niin kuin semmoinen, sanotaan näin, että kun se lähtee niin kuin käsistä, niin sitten se menee vähän niin kuin silleen, että kaikki hoidetaan vasurilla. Niin sitten siitä tulee sitten loppuviimein tulee semmoinen soppa, että eihän se voi pysyä enää kasassa. Niin sitten siinä tuli semmoinen, että tapahtui esimerkiksi sellaisia ihan typeriä juttuja, että juuri tämä aikataulutushomma, että mä oon jossain liigapelissä, se on siinä kirjassakin itse asiassa, niin liigapelissä ja mä oon sopinut yhden, siitä on jo niin paljon aikaa, että ei sitä pysty, sanotaan nyt, en nyt ota sen enempää kantaa, että mitä ne oli, mutta oli tavaraa. Ja mä olin sopinut sen kaupan, että se on Tampereella sitten, mutta se oli kesken peli. Niin mä liigapelissä päävalmentajana tulee viesti, että oltaisiin tässä pihassa ja täytyisi hoitaa tämä nyt heti. No, sai venytettyä erätauolle, sanoin apuvalmentajilta, menkää te hoitaan toi, ja ne ihmetti, että mikä homma tää nyt on. Ja meikäläinen pihalle ja autosta tavarat kyytiin ja rahat taskuun ja nopea hoito. Ja sitten kato, erätauko loppui ja alkaa pelaajat tulee takaisin tonne noin, niin mä menen vaihtopenkille. Ja mulla on jotenkin tasku huonosti ja mulla oli ihan ok nippu rahaa siinä, niin kaikki sinne lattialle. Niin kyllä siinä sanotaan, että siinä joutuu oikeasti vähän miettimään, että joo, en sanonut kellekään mitään, pistin vaan rahat taskuun ja peli jatkuu. Mitäpä siinä sitten muutakaan. Liittymällä jäseneksi tuet äärirajoilla podcastin tuotantoa, että me saataisiin tänne paljon parempia vieraita jatkossakin ja saataisiin kehitettyä touhua eteenpäin, koska tällä hetkellä valitettavasti joudutaan vielä Mikon kanssa käymään
välillä muissakin hommissa, niin saisi keskittyä tähän hommaan, niin saadaan parempaa laatua. Tilaamalla jäsenyyden, niin sä saat pääsyn meidän WhatsApp-ryhmään, missä voidaan keskustella vaikka ja mistä ja kertoa ajatuksia tulevista vieraista, esittää niille kysymyksiä. Ja sitten paljon ekstra materiaalia pitkin viikkoa. Meiltä löytyy 3 eri tasoa, mitkä sä voit tilata. Löytyy jäsen, sponsori ja mesenaatti. Sponsori ja mesenaatti on enimmäkseen niille, kello on vähän ylimääräistä rahaa ja pystyy tukemaan meitä vielä enemmän. Tämä kiinnostaa mua, että miten sä pelasit itse salibändiä, mutta miten sä päädyit valmentamaan ja miten päädyttiin Suomen mestaruuteenkin sitten vielä niin kuin yhtäkkiä, samalla kun ollaan poliisi. Niin. Se oli varmaan semmoinen, että kun lopetti vähän sitä pelaamista itse, tavallaan alkoi huomaan, että ei enää ole niin kuin, ei pärjää niin hyvin ja silleen, että alkaa niin kuin menee päivämäärät ohitte, niin ehkä sitä jäi kaipaa jotenkin sitä joukkueurheilua. Että se on ehkä yksi semmoinen, ja sitten kun ei ollut minkäännäköistä taitoa oikeasti valmentaa siinä kohtaa, niin kuin voi sanoa, että olit ihan niin kuin turisti, niin sitten vaan niin kuin, se oli helppo tie niin kuin laittaa johonkin Tampereelle, kun siellä oli huutava pula valmentajista, niin mä laitoin vaan, niin kuin, että no, mä olin silloin Kanersiin ensin, niin että onko tarvetta ja tämmöisiä, niin sieltä tuli naisten joukko ja siitä se lähti sitten pikkuhiljaa, harjoiteltiin eteenpäin ja vuosikaudethan siinä mentiin niin, että niin kuin mä oon aina ollut enemmän semmoinen henkilövalmentaja, että en mä mikään taktiikkakuru ole ollut, vaan mä oon saanut sen porukan niin kuin silleen, että se pelaa niin kuin yhteen hiileen ja se on mukavaa ja lepposaa ja semmoinen turha pudistaminen pois, mutta miten sitten päädyttiin ihan sinne klassikkiin asti, niin se on hirveä sattumien summa, että sieltä vapautui niin kuin pesti, kun Iirina lopetti sitten valmentamisen siellä. Ja mä tein heti niin kuin itselleni selväksi, että mä en halua edes sinne päävalmentajaksi, koska mä en tiedä yhtään minkälainen kulttuuri siellä on. Ja kun mä tiesin vaan, että se on kuitenkin Suomen paras seura, niin mä ajattelin tämän niin kuin apuvalmentajaksi, mä suostun sinne menee, että pääsee siitä sitten vähän uimaan sisään ja näkee minkälaista. Ja sitten sattui käymään semmoinen tuuri, että Koivusen Vellu, niin oli sitten suostuttaan päävalmentajan pesti ja mehän sovittiin niin helvetin hyvin yhteen, että se oli niin kuin sen kanssa, Vellun kanssa oltiin aika kaksikko ja siinä sitten vaan hommat meni niin kuin meni ja meillä on ihan niin jäätävä nippukin siinä, että sitten se vaan niin kuin tuntui, että voitosta voittoa mentiin ja Suomen kappi voitettiin ja Suomen mestaruus. Joo, mäkin seurasin silloin klassikin miesten joukkuetta, siellä pelasi pari kaveria. Joo. Se oli sellaista salibändin aika kovaa nousuaikaa. Oli. Mutta naisissa tietysti ei ihan niin kova puumi. Ei, se on aina erilainen. Mitä miehissä, mutta kävikö siellä peleissä porukkaa katsomassa ja minkälaisen rahallisen korvauksen sä siitä touhusta sait? Ei siis se on ihan, puhutaan, ne meni oikeasti kilometreihin niin kuin ne korvaukset, puhuttiin muutamista tonneista aina. Niin, että se oli harrastus. Oli, ei se sai kulut peittoon. Että se on semmoinen, että se on enemmän tavallaan se, että sä pääsit niin kuin nostamaan itseäsi jalustalle ja mutta ei sitä rahan takia kannata tehdä. No juu, ei varmaan nykyäänkään, että kyllä se on varmaan niitä rakkaudesta lajiin hommia kanssa. Ja toki miehissä varmaan on, kun siellä on niin paljon sitten semmoisia ammattilaissopimuksia, että sä teet vähän jotain jossain varastolla jotain hommia tai jossain seuran sisällä tai jotain, niin toki naisten puolellakin silloin mä tiedän, että jokkuhan lähti niin kuin Keski-Eurooppaan Sveitsiin ja tuonne valmentaan, että siellä oli juuri tämmöistä, että vähän tehtiin jotain seuralle töitä. Niin, taikka sitten vetää junnuillekin reeniä. Kyllä, joo. Sen lisäksi, mutta se sitten ei olla enää poliisi samaan aikaan. Ei tosiaankaan, ja enkä mä ikinä olisi, niin kuin, ei mulla olisi riittänyt mikään niin kuin, ei sillään kielitaidot eikä mikään, niin no nykyään puhun ihan englantia hyvin, mutta silloin ei olisi kyllä. Olisi ollut melkoista meininkiä, kun siellä olisi voinut ralli Suomi-Englanti tyylillä vetää vähän ja puolivillaisesti, niin ei. Sä kävit meilläkin Kyröskoskella parit treenit katsomassa, mutta tulit järkiin, että käydään siihen touhuun lähtenyt. Mekin voitettiin kyllä pari kertaa Suomen Cupin pikkufinaalia. Kyllä. Mekin yllättävän hyvin pärjättiin. Kyllä. Mutta otetaan vielä sen verran salibändistä, että sä pelasit Butchersissa. Joo, kyllä. Ja se on joukkue, mistä mä oon kuullut niin kuin paljon tarinoita, vaikka siitä on niin kuin 10 vuotta niin kuin ennen kuin mä pelasin. Ja tarinat on aika lailla sellaisia, että siellä niin kuin oli aika paljon väkivaltaa ja tahallista niin kuin telomista ja tällaista. Niin kerros vähän sitten joukkueesta ja sen psykologiasta, että niin kuin, pitääkö nämä jutut paikkaansa ja miten jos ne pitää, niin miten tuommoinen joukkue niin kuin
syntyy, että siellä on semmoinen meininki. No se kyllä pitää ihan täysin paikkaansa. Että se on niin kuin käsittämätön kompo. Eli siis mä muistan silloin, tämä koko homma lähti niin, että mä pelasin jossain paikallisessa joukkueessa. Mä sain kirjeen Ikaalista. Se oli oikeasti kirje, jossa mua kysyttiin, että lähdetkö pelaamaan Ikaalisiin. Ja sitten siihen aikaan niin oltiin, että wow, että johonkin kysytään, niin totta kai mä menin reeneihin. Ja se niin kuin alkoi ihan normaalisti. Me lähdettiin kyntää sieltä jostain kutosesta vai mistä me lähdettiin, mikä silloin oli pieni vai vitonen, niin ylöspäin. Mutta siellä oli ihan jäätävän hyviä pelimiehiä. Siellä oli muutama sellainen niin kuin oikeasti todella hyvä. Ja niin sitten oliko siinä niin kuin kasattu näitä kirjaajia pitkin poikia? Oli. Oliko siellä, niin kuin, oli siellä paikallisiakin paljon. Oliko siellä niin kuin guunit erikseen ja pelimiehet erikseen vai minkälaista? No kun se lähti niin kuin siis ihan sillain normaalisti. Se lähti normaalisti liikkeelle ja me oltiin ihan samperi hyviä. Niin kuin, no tietysti ne tietyt pelaajat, kun ne painoi jotain 100 pinnaa suurin piirtein kaudessa, niin ne auttoi paljon. Mutta se jotenkin niillä, jotka hoisi siinä valmennuspuolta, mutta ne pelasi itse samalla myös. Niin he ihannoi NHL, niin kuin jääkiekkoa. Ja jääkiekossa sitten varsinkin sitä tappelukulttuuria. No mä en koskaan, mä en ole yhtäkään tappelua vetänyt salibändipelissä, koska mä en nyt ihan nähnyt, että se kuuluisi sinne. Mutta se, että siellä oli siis niin härskejä temppuja, siellä niin kuin ihan oikeasti, otetaan vaikka joku peli sieltä, en muista missä divarissa oltiin, niin me oltiin oltiinko me siinä 5-3 vastaan kumminpäin, se oli 5-3 ylivoima tai alivoima, niin kuitenkin, ja peli oli tyyli 9-2 meille tai jotain tämmöistä, niin oltiin menossa sinne, niin valmentaja otti aikalisä. Kaikki katsoi vähän, että mitä se tapahtuu, niin ei muuta kuin sitten myllymiehet taas kentälle, ja siitä kun alkoi, niin alettiin latoon taas, niin kuin silloin me katseltiin, että ihan niin kuin siis ihan oikeasti siellä lyötiin niin kuin oikeasti. Ja sieltä oltiin, mä muistan, että Jyväskylässä kerran lähti yksi maalivahti lähti sairaalaan, koska joku vaan sanoi, että se voisi vetää siinä, niin sieltä joku meni ohittaja polvella vai kyynärpäällä, kun sitä vedettiin päähän siinä, ja sitten tuonne lanssilla lähti se sieltä päätyovista. Että kyllä mä niin kuin mietin silloin, että ei saatana tässä ole mitään järkeä, mutta kun me pärjättiin vielä pelillisesti, se oli käsittämätöntä, me noustiin kakkostivariin asti ja ykkösen nousukarsintoihin asti se meni se joukkue. Mutta sitten loppuvaiheessa siellä oli rahalla ostettu ja sitten pelureitakin. Mutta se, että ilman tappelua, niin sitä tiedä mitä siitä olisi tullut. Kävikö siellä jengiä sitten katteleen paljon tätä showta? Aivan täynnä vieraspelit ja kotipelit. Vieraspeleissä niin se tarvittiin välillä poliisia, että me päästiin pois sieltä. Kato, kun se meni niin hulluksi, että touhuilta siellä vähän kylänmiehet ajattelivat, että kokeillaan sitä pihalla, että minkälaisia poikia ne on jo. Ja sitten kun tässä on hauskuus, meidän joukkueessa oli ehkä 2 tai 3, jotka osasi oikeasti tapella. Muut oli sellaisia rottia, mikä keihästi tai teki jotain selkää tai jotain tämmöistä, niin eihän siellä, jos siellä olisi myllyt tullut, niin ei muuta kuin paareja vaan pihaa ja pelaajat sillä kyytillä kotiin. Ei sieltä niin kuin myllymiehiä olisi ollut kovin montaa. No joo, ei salibändissä varmaan niin kuin olen mäkin yhdessä tai 2 semmoisessa joukkotappelun kaltaisessa kähinässä sählyssäkin ollut, mutta ei se oikein ole lajityypilliselle niiloille tyypillistä touhua. Ei, ja sitten sinähän kävi semmoinen, että tuo joukkue pudotettiin, oliko se 2-3 vai 3-4, niin pudotettiin yksi sarjataso väkivaltaisuuksien takia. Okei, että siihen alettiin sitten oikein puuttua. Mutta onhan se ollut niinku ihan, joukkueen nimikin on Butchers ja jos touhu on tollasta, niin kai siihen jonkun täytyy puuttuakin. Ja sitten kun se oli silleen, että kun se oli niinku sääli sinänsä, koska siellä sitten taas taustat tehtiin niin hemmetin hyvin, että jostain sinne tuli rahaa ihan tolkuttomia määriä. Että esimerkiksi kun tuli vaikka nyt seuravermeet, niin vaikka me pelattiin jossain 6, niin meillä oli Nikein kaikki vehkeet, toppatakit ja verkkarit ja peliasut ja kuulusisäkengät ja mailat. Että joku siellä niin hoisi, niin sen taustoja hoidettiin oikeasti kunnolla. Mutta sitten taas, että moni muu asia oli sitten jotain ihan muuta. Onko se tuommoisessa joukkueessa sitten, en viitti sanoa pienen kaupungin nimeä tässä, mutta kävin jääkiekkoa pelaamassa ja siellä oli vähän tuommoinen samanlainen lauma vastassa, mistä niin kuin, vähän niin kuin koko joukkue on niin kuin sekaisin. Ja mä mietin niin kuin siinä sitten itsekseni, että kun jossain niin kuin aladivarin jääkiekossa on niin kuin meininki niin kuin tämmöistä, että kaverit niin kuin hakee koko aika niin kuin
kiekon irrottamisen jälkeen vielä ajellaan siihen niin kuin pystyyn, niin mä ajattelin, että miten voi koko joukkue tyyliin melkein olla tuossa mukana. Että lähteekö sieltä niin kuin fiksut jätkät menee vai eikö ne saa ääntä kuuluviin vai niin kuin miten se syntyy semmoinen niin kuin ilmapiiri? No kato, kun tuossa joukkueessa meni niin, että sitten nämä parhaat pelaajat, niin nehän sai pelata siellä niin kuin sitten ihan niin kuin tolkuttomia määriä. Ne sai asua kentällä, jos ne halusi. Eli niin tavallaan se oli niin, että ne ei ehkä välittänyt siitä, koska mä tiedän, että siellä parhaita pelaajia kysyttiin ihan klassikkiin asti mun mielestä. Ne oli ehkä siinä, että ne tykkäsi toisaalta taas sitten siitä, että he oli eri tavalla valokeilassa. Ja kun se meidän siis pelisysteemihän oli semmoinen, että jos me vaikka oltiin 3-5 vastaan, niin kuin että meillä oli taas siellä kauhea lössi siellä jäähyllä, niin kun me lyötiin noin 2-3 parasta pelaajaa sinne, niin me todennäköisesti tehtiin 2-3 maalia alivoimalla. Eli siis tavallaan he sai sen, niin kuin sen tähtistatuksen niin kuin entistä enemmän siinä niin kuin tavallaan noiden pölhöilyjen ansiosta. Aivan niin kuin, mutta heidän olisi pitänyt ilman muuta lähteä pelaamaan johonkin muualle. Joo, ja salibändi on vähän sellainen laji, että se ei ole temmoltaansa niin kova kuin jääkiekko, että siinä riittää tai muutamalla hyvällä pelaajalla on aika iso arvo. On. Arvo joukkueelle. No mites sitten, sä oot nyt niin kuin, mennään takaisin sinne valmennusaikaan, niin kuin, onko sulla alkoholi nyt sitten, kun niin kuin tässä poliisin loppuaikana niin kuin alkaa jo alkoholikin maistuu tässä niin kuin tämän kaiken muun ympärillä? Joo, siis kyllähän siinä kyllä silloin tuli jo otettua, ettei se nyt mitään ihan semmoista ollut kuin mitä tuossa nyt loppuvaiheessa, kun oikein kunnolla tuli ryypättyä, mutta totta kai siinä oli semmoinen, niin kuin, että kyllähän se ihminen turruttaa jollain sen painetilan, että kuka tekee sitten mitäkin, mutta se, että olihan se helppo tapa silleen, että otat vähän tissuttelet muutaman lonkeron tai jotain tämmöistä. Ja kyllä mä tunnen paljon poliiseja esimerkiksi, niin kuin, jotka ei edes ole tämmöistä niin kuin sirkusta pyörittänyt kuin itse, että jotka niin kuin nollailee ehtoisin, niin kuin, mutta sitten pulloon jotain tai mitä sitten juokin. Mennään vielä tuohon nollailuun, että poliisin työkin on aika raakaa aikaa ajoin, niin onko oikeasti, että säkin olet nähnyt niin kuin kymmeniä kroppia kuolleita? On ja en tiedä riittääkö, varsinkin kun tutkinnassakin oli pitkän aikaa, niin koska se on kuitenkin niin, että aina kun on luonnollinen kuolema tai rikos, niin ihan sama, mutta jos se koti kuollaan, niin poliisihan sinne paikalle tulee joka tapauksessa. Tai sitten liikenneonnettomuuksia tai näin, niin kyllä siihen niin kuin tavallaan niin kuin sekin on jännä, kun siihenkin turtuu, kun muistaa sen ensimmäisen kropan, joka oli ihan vanhus, niin kyllä siinä olit niin kuin tosi herkillä, olit silleen, että kun siellä ihmiset itkee totta kai ja näin, niin oli sittenkin silleen vähän, että myös tippa tulla, mutta sitten, että kuinka se ihmisen psyyke muuttuu siitä, niin on se niin kuin hurjaa, että sen jälkeen se rupeaa menee jossain kohtaa siihen, että jos ei ole puhe mistään pienestä lapsesta tai tämmöistä jostain vanhuksesta, niin se on oikeasti vaan, että kroppa pussiin ja mennään ja käydään apeisella kahveella. Niin työtä vaan ilman tunteita. Mitäs jos on oikein pahassa kunnossa, varmaan olet sellaisiakin kohdannut? Joo, mutta ei se ole koskaan tehnyt mulle mitään. Että muistan silloin, kun oltiin esimerkiksi ihan kouluaikana, niin oltiin ruumiin avauksessa, niin kyllähän siellä oli niin kuin, tosi monelle oli niin kuin silleen tosi vaikea se, kun katsottiin, mutta ei siinä mitään. Kyllä mä pystyn ottamaan ihmisen sisäkalun tuohon käteen ja tutkiin, että onko siinä tullut jotain, niin ei siinä ole mitään ongelmaa. Kyllä. Siis silleen, että en nyt halua kuulostaa miltään, että ihan ok tuosta ottaa puukkosaa ja ruveta pilkkoon, niin ei tietenkään nyt niin, mutta ei se on vaan toisille se sopii ja toisille ei. Varmasti näin joo. Ihan missä tahansa elämän alalla, missä moiseen joutuu kohtaan, niin toisille sopii ja toisille ei, toiset osaa käsitellä. Joo, mutta totta kai ne on sitten ne, missä on ollut lapsia ja nuoria, niin ne on tietysti, että siihen ei totu ikinä. Et se on, ja varsinkin kun joudut meneen sanoon, että nyt on näin käynyt, niin kyllähän se on niin kuin ihan jäätävää, kun miettii omalle kohdalta, joku tulisi mulle sanoa, että sun lapselle on käynyt noin, niin kyllä ne on niin kuin rajoja hommia. Onko siinä enemmän se jälkiseuraamus vai tunteeko sen lapsen niin kuin viattomana, että se on niin kuin... Se on varmaan jotenkin, niin se on hyvä kysymys, mutta se on jotenkin se lyö niin kuin, kun mullakin on semmoinen, että kun mä oon muuten aika semmoinen välillä jopa liiankin kylmä ja semmoinen,
Niin se on jännä, että sitten kun mulle tulee jotain tunnereaktioita, niin sitten ne niin kuin jotenkin puustautuu, että tuntuu, että tästä ei pääse nyt niin kuin millään irti, että miettii sitä niin kuin monasti, että voisiko sitä olla tehnyt jotain tai eri lailla tai jotain, vaikka itse voisi koko asialle tehdä tietenkään mitään. Niin se, että ne on semmoisia, en tiedä, se on niin kuin erikoinen reaktio, mikä tulee itselle tuollaisessa tilaisuudessa. Et ole ikinä ADHD-tutkimuksissa käynyt? En ole koskaan. Aika lajityypillisiä, lajityypillisiä juttuja tässä sun niinku matkan varrella. Joo, ei ole kyllä, siellä ei ole tullut niinku testattua. Miten sä sinne kunnallispolitiikkaan sitten sinne pyydettiin ja sä totesit, että ei kun menoksi vaan, että eiköhän tässä aikaa ole? No kato, kun se meni silleen, että se oli silloin poliisiaikana, niin silloin tuli edesmennyt konstaapelivainaa, niin se sanoi, että lähde sinne kerään ääniä, että kun sä saat ääniä, että ei ole pakko niinku, päästä läpi eikä mitään. Ja sitten mä vaan niinku en edes miettinyt sitä, mutta no ilman muuta. Että silloin oltiin niinku kokoomuksen listoilla ja no sitten hän kävi niin, että mä pääsin läpi. No mä ajattelin, että no ei siinä mitään, mä kävin siellä istumassa, eihän mä koskaan mitään puheenvuoroja pidellyt, vaan mä oon tehnyt mitä on käsketty ja äänestänyt mitä on käsketty ja näin päin pois, että se on ollut ihan tämmöinen virka. No sitten se loppui se kausi, niin sitten mä pidin välikauden, oliko siinä 1 vai enempi, en muista, taisi olla 1. Niin sitten toi yksi vanha koulukaveri kysyi perussuomalaisiin, että sehän on hauskaa, että kun katsoo näitä jotain vanhoja kirjoituksia silloin kun tuomion sai, niin tämä persujuttuhan oli niinku yksi niitä kantavia kiviä ex-poliisin kanssa, niin se, että eihän mulla ole niinku mitään, mulla ei ole minkäännäköistä poliittista suuntausta mihinkään, ei vasemmistoon, ei oikeistoon, ei yhtään mihinkään. Tämä oli vaan tätä mun koulukaveri sattui oleen perussuomalainen ja pyysi taas samalla lailla tunnu kerään ääniä, mutta sittenhän mä sain ihan liikaakin niitä ääniä ja pääsin sinne sitten sitä edustaan, sitä puoluetta, että kun mun mielestä ylipäätään toi politiikka, niin se on tällä hetkellä niinku pahasti vialla, koska eihän siellä ole mitään muuta kuin helkkarimainen tappelu tällä hetkellä, että toiset haukkuu toisia jostain ja toiset jostain, että esimerkiksi jos nyt kysytään sitä, mihinkä mä menisin, jos nyt olisi pakko valita mihinkä puolueeseen, niin mä en osaisi sanoa, mihinkä mä haluaisin. Haluanko kuulua niistä mihinkä? Meille tulee mielenkiintoinen vieras suurin piirtein kuukauden päästä, ketä haluaa perustaa puolueen, mikä pyrkii ainoastaan vaan niin kuin hajottamaan tämän koko nykyisen järjestelmän. Se on siitä lisää kuukauden päästä. No, mutta se on mielenkiintoinen aihe. Joo, se lyhyen puhelun perusteella niin kuulosti tosi mielenkiintoiselta, koska mäkin olen aika lailla samaa mieltä, että tämä nykyinen rahajärjestelmä ja politiikka, niin se on paisunut semmoiseksi palloksi, että se tarvitsisi räjäyttää ja aloittaa aika lailla niin kuin nollista uudestaan. Siellä on niin paljon kaikkea turhaa, mitä pitäisi poistaa. Se on ihan totta. Joka paikassa. Ja se on niin kuin, se kaatuu jossain kohtia omaan mahdottomuutensa, mutta se olisi ehkä järkevämpää kaataa niin kuin itse hallitusti ja rakentaa uudestaan. On, koska se tuntuu niin hölmöltä, että se menee samalla kaavalla, että toiset valitaan hallitukseen, sitten oppositio huutaa ne omat asiansa, sitten kansa rupeaa kääntyä siihen, että no tämä nykyhallitus on ihan paska. No sitten tulee toistepäin ja ihan sama, ja pyörii vaan. Ja velkakello kiertää vaan samaan tahtiin ja rahat häviää eri järjestöihin. Kyllä. Olikohan Elon Musk kysy, että montako virastoa tarvii olla valtiossa, niin kuin kysyi ihmisiltä, ja ihmiset, niin kuin, en mä tiedä, sanokaa nyt jotain, että pitääkö niitä olla 10 vai 20 vai 100 vai 1000 ihmistä, no kai 10-20. Sanoi, että Amerikassa hän koetti ottaa selville paljonko niitä on, niitä ei ole tarkkaa lukua ei edes saatu, mutta niitä on joku 264 tai jotain. Nimenomaan, joo. Ja se sama näkyy ihan kaikkialla maailmassa, että sillain se paisuu ja sitten se touhu on mitä se on, että jotain tarvitsisi keksiä jo, että tässä ollaan aika kaukana hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin perustamisajoista, missä niin kuin pidettiin esimerkiksi maksimiverona ihan maksimina 20%. Kyllä, joo. Ja nyt täällä maksaa jokainen duunarikin tyyliin varmaan 60% veroa, koska kaikesta maksetaan veroa. Sä maksat työstä veroa, kun sä ostat jotain, sä maksat veroa, jos sä omistat jotain, sä maksat siitä veroa. Joo, eikä tässä ja mä en ymmärrä millä tavallinen ihminen edes pärjää nykyään. Siis se on taloudellisesti ihan täysin mahdoton yhtään. Se on tämä rahajärjestelmä, siinäkin on mielenkiintoiset luvut, että
en muista, onko se joku 30-40 vuotta sitten Amerikassa 2 vuoden palkka riitti niin kuin keskimääräisen talon ostamiseen, niin nykypäivänä se on 7,5 vuoden palkka. Niin, on siinä vähän eroa. Joo, että kyllä se inflaatio juoksee hippusen palkkoja nopeampaa ja touhu vaan kiihtyy, että se on mielenkiintoiset ajat on käsillä on kyllä. vähän kaikessa. Mitäs sitten? Huumetuomio tuli. Joo. Alkoiko ne hommat jo niin kuin poliisiaikana vai siinä sitten, kun oli poliisista jääty pois? No se sanotaan näin, että se lähti silleen siellä poliisiaikana, että ensin lähti vähän niin kuin puoliviatonta, siis jos voi sanoa näiltä puoliviatonta, niin oli esimerkiksi semmoista, että jotain viinaa tuli trokattua ja tämmöistä näin, niin onhan se nyt silleen vähän koomista, että no mulle sanoikin yksi kaveri joskus, kun mä vein sille kauhean kiire työpäivä aikana, niin vein sille Maijalla sen viinat, niin, niin se oli sillä että on tää nyt vähän hävytöntä, että sä perutat tuohon autotallin ovelle Maija ja kun heitetään lonkerolaatikot tonne noin, niin kyllähän se oli semmoista, niin kuin, että, mutta se tavallaan on niin kuin semmoista, että sille voi nauraa jälkikäteen, mutta se, että kyllähän siellä nyt fakta on se, että no, alkoholi on maailman vaarallisin huume. Kyllä, se on totta. Että sitten niin kauhean katsontakannasta kiinni sitten taas. Mutta kyllähän siellä nyt on silleen, että maailman sivun ollut, no nykyään se on kiristynyt ihan todella paljon, en tiedä kuinka kireitä se on tällä hetkellä, kun en ole tietenkään siellä ollut enää, mutta se rupesi kiristyä siinä loppuvaiheessa muutenkin, niin, mutta ennen sitä niin esimerkiksi poliisin takavarikot, niin olihan ne nyt ihan vitsi, että tänne voi tulla kuka tahansa puolustelee, että ettei se nyt noin ollut ja näin, mutta jos sä nyt halusit sieltä jotain sieltä takavarikosta, niin kyllä sä sait sen hukattua, se on ihan varma juttu, että se on ihan turha kenenkään sanoa mitään. Kyllä mäkin luulen, että kun mä olin parikymppisenä Tallinnassa, oliko se sitten niin kuin 20 tunnin risteily ja sieltä ei saa tuoda mitään, eikä me tietenkään tiedetty tämmöistä sääntöä, että siinä silloin piti olla joku 24 tuntia sen reissun pituus ja meillä 2 nuorella opiskelijalla molemmilla reppu täynnä viinaa, kun ostettiin kaikki viinat niin kuin opiskeluvuodelle. Ja tullinäijät otti meidät siitä sitten tietysti, vaikka siinä kaikilla oli kaljalavoja sun muita ja meiltä viinat pois ja sakko päälle. Mä sanoin, älkää nyt viittikö, että mitäs te meinaatte tehdä noille, että me kaadetaan ne pois. Mä sanoin, että no viittittekö kaataa, kun mä katselen. Ne sanoi, että kyllä ne kaadetaan, että lähtekää menee. Joo, ei se on ihan selvä asia. Sitten se, että ylipäätään kun katsoin niitä vanhoja, no silloin kun meni itse ekoja kertoja, niin kun tuli tämän pikkukylille niin poliisiksi, niin katsoin niitä takavarikkohuoneita, kun siellä oli oikeasti jotain pahvi-A-lappusia, niin se on se yksi läppä, on niin kuin, sekin lukee tuossa kirjassa muuten, niin, niin se kun siinä luki oikeasti, että Jyskyltä Pirjä, niin kyllä siinä on aikamoinen takavarikkolappu, että siinä luki vaan Jyskyltä Pirjä, että siinä oli Pirjä. niin ei se nyt ihan kauhean tarkasti ollut varmaan missään kirjoissa ja kansissa silloin, että ja sitten näin, että kai se nykyään jo vähän tarkempaa. On, nykyään se on nimenomaan, nykyäänhän siellä on tynnyrit, mitkä täytyy laittaa ne sinetöirään ja näin, mutta silloin, ja sitten mä muistan sen, kun mä perkasin jotain kassakaappia, niin siellä oli ihan tolkuton määrä pyssyjä, missä ei ollut mitään. Sitten mä kysyin, että mitä nämä niin kuin on, niin no ei niitä tiedä, ne on ollut siellä niin pitkän aikaa, että ei kukaan tiedä, mitä ne on. Niin silleen, että niin, että mutta se oli sitä vanhaa aikaa, että nykyään ei voi tietenkään verrata tähän päivään. Että nykyään se on tosiaan, että jos jotain otetaan, niin sitten se kyllä kirjataankin, mutta totta kai aina voi olla mitä vaan, mutta se, että on se vanha aika ja nykyaika varmaan vähän erilaista. Joo, kirjoitit kirjassa myös tästä Reinikaistouhusta, että kun menikö se Ikaalisiin silloin poliisissa, kun homma oli vähän rennompaa. Oli. Rennommalla otteella sitten mitä Nokian puolella. Oli, aika laillakin. Nokialla oli niin semmoinen, sanotaan näin, että se oli silloin niin kuin, tietysti vertailukohtia on vähän ja näin, mutta silloin tuntui, että Nokian laitos, niin se oli oikeasti niin kuin aika pro, siis silleen, että oli aika ammattimaista touhua, että se oli niin kuin, kaikki mitä tehtiin, niin oli kyllä ihan niin kuin, just siihen malliin, kun niin kuin katsotaan elokuvissa, että se oli niin kuin, se oli vimpan päälle ja sitten se oli melkoinen kulttuurisokki, kun tulikin sitten tänne, missä ei ollutkaan ihan niin justiinsa. Kummasta tykkäsit enemmän? Tästä ilman muuta jälkimmäisestä. Että näin mä vähän ajattelin. Joo. Sitten poliisihommat taputellaan, sitten sulla on siinä kohtia jo ravintoloita pitkin poikin maakuntaa ja sitten alkaa niin kuin ilmeisesti tuomio tuli jostain määrästä,
huumeiden myyntiä ja siinä on sitten ollut jonkinnäköistä bisnestä ja toikkarointia ja sitten sanoit, että alkoi menee viinaan. Joo, se, se oli tuomio, mikä se oli joku 654 tai jotain, niin se on ainoa tuomio, mitä mä oon saanut. Että sen tähden mä en voi ottaa niinku ihan kauhean tarkasti, mä en voi ottaa kantaa mihinkään, kun Suomessa on niin pitkät nuo vanhenemisajat, mutta kai se nyt jokainen ymmärtää, että kuinka se nyt on oikeasti mennyt. Mutta sanotaan näin, että se oli oikeasti aika sumusta aikaa, että kun se oli koko ajan se käy niin kuin ihmisen pääkopalla, ainakin itsellä kävi niin, että kun sä huomaat, että hommat alkaa pelittää, sä huomaat, että sä saat hyviä kontakteja, sä huomaat, että sä saat sieltä yläpäästä kontakteja, niin sit sä tavallaan rupeat niin kuin itse omatoimisesti nostamaan ittees ylöspäin siinä ruokaketjussa. En mä tiedä, missä kohtaa sä oikeasti olisit, mutta vähitellen, kun mitä enemmän mielikuvitus laukkaa, niin sitten nouset sinne ja sä rupeat olettamaan, että kaikki näet, että nämä huipputyypit täältä yläpäästä, niin ne on sun niin ykkösmiehiä, että ne on ihan, me ollaan samaa perhettä ja näin. Ja sitten kun sä alat pikkuhiljaa tajua, minkälainen se maailma oikeasti on, niin sitten sä rupeat miettimään, että no miten sä sitten saadaan itsensä niin kuin taas sille levelille, että ollaan niin kuin, tavallaan, että sä tunnet silti oman niin kuin olos kotosaksi, vaikka sä tajuat, että tämähän on ihan hirveä virhe nyt tällä hetkellä, missä mä pyörin, niin sitten sä paikkaat sitä juuri viinalla ja tämmöisellä. Sitten se on, kato, kun saatat pullon rommia, niin sitten taas taputellaan kättä yhteen, että tässähän ollaan melkein Al Capone tai ainakin jotain sinne päin. No sä vastasit aika tyhjentävästi siihen, että mitä se alkoholi todennäköisesti on siinä ajatusketjussa niin kuin tehnyt. Että ilman alkoholia olisi ollut varmaan valinnat siinäkin matkalla erilaisia. Olisi ollut, ihan varmasti olisi ollut. Oliko tämä samaa aikaa sitten, kun sä aloit niin kuin Pablo Escobariin tutustua? Joo, siis totta kai se, no kun se on alkanut se huumeiden kanssa pelaaminen, niin totta kai se on tullut sitä kautta. Siitä kautta sitten tullut tämä, jostainhan se täytyy etsiä se, että se olisi voinut yhtä hyvin olla Saapo tai kuka tahansa muu. Tai joku ihan viimeisimpiä, jotain ihan semmoisia vähän nimettömämpiäkin, mutta se, että se plus sitten tulee kaiken maailman sitten puustaan siihen, kun sä rupeat vähän niin kuin tutustumaan, niin sitten puustaa tämmöiset narkostyyppiset jutut ja näin, niin sitten sä rupeat miettimään niitä. Siinä kun vähän tissuttelet viinaa ja teet näitä kuningasajatuksia, niin sittenhän se rupeaa niin kuin lyömään laukalle ja sittenhän sä nimenomaan rupeat nostamaan sitä omaa statusta omassa pääkopassasi. Joo, viina hämärtää sillain kauniilla tavalla päivätolkulla sitä maailmaa, niin kuin, että se vaikuttaa ajatuksiin, vaikka et sä ole kännissäkään, niin silti se vaikuttaa sun ajatuksiin 3-4 päivää. Kyllä. Huomasin itse sen tuossa eron jälkeen ja se oli varmaan ehkä se isoin syy, sit, minkä takia mä nykyään en juuri oikein käytäkään enää. Joo. Niin tämä Narcos, televisiosarja, siitä on jo aika paljon aikaa, kun mä oon sen katsellut, mutta siinähän on itselle oli niinku yksi mielenkiintoisimmista jutuista se, että kun lopussa hyvä ja paha niinku alkaa menee vähän sekaisin, että no sarja on rakennettu miten on rakennettu, mutta että jos sä oot vaikka ollut niinku kuuliainen kansalainen ja ollut poliisin puolella, niin lopuksi siinä alkaa poliisi tekemään yhtä paljon pahaa oikeastaan, mitä hyvätkin ja se näytti hienosti sen, niin kuin, että kuinka järjetöntä, tai tämä on mun mielipide, että kuinka järjetöntä sotahuumeita vastaan on, että siitä ei ole niin kuin, kyllä, mun mielestä se on niin kuin täysin älyvapaata touhua. Ja kun rupeaa miettimään, mitä tällä hetkellä tapahtuu, että toi niin kun ajatellaan, että se nyt lähtee ihan rönsyilleen, mutta se, että niin kun ajatellaan, että joku Trumpi antaa määräyksen, että venezuelalaisia veneitä vaan paukutetaan meneen, niin siis sillä tavalla, että mä tarkoitan, että kai siellä jokunen kokkelivenekin on ollut, mutta mistä sä voit oikeasti tietää, ketä siellä on siellä kyydissä. Ja siis silleen, että ja kun tää on ihan, puhutaan nyt ihan taas nyansseista, se, että jos sä hukutat sieltä vaikka 20 venettä, niin mitä sitten? Siellä ei koko Etelä-Amerikka ja kaikki ne Väli-Amerikat, kaikki ne on täynnä sitä kokaiinia ja tulee aina olemaan. Eikä sä voi yhtään mitä, sä voit nyt hakea tuolta sitten ihan ketä tahansa ja tappaa kuinka paljon ihmisiä tahansa, niin eihän se muutu miksikään. Juuri näin. Sieltä tulee aina uusia. Käyttö on varmaan, en tiedä faktaa, mutta luulisin, että lisääntynyt vaan. On. Ja sitten se, että kun se hinta on tällä hetkellä ihan naurettava, että siis ihan varmuudella saa, niin voi olla, että on pudonnut siitäkin, mutta 500 € puhdasta kilo on suurin piirtein
hinta, kun otat sieltä paikan päältä. Totta kai sitten kuljetukset ja noin maksaa, mutta se, että se kertoo siitä, että paljonko se tavaraa on. Suomessa hinta olisi tyyliin 200-kertainen kadulla. Niin, nimenomaan. Niin ei siinä ole niinku, ja sitten se, että ihmetellään, että täällä niinku, jossain joku Ruotsin jengiläistä ja nämä ottaa, niinku, että miten ne saa markkinoita näin, niin sehän perustuu tähän, kun ne tietää, että sit on niin paljon siellä saatavilla, ne tilaa sitä karmeita määriä, ne pystyy pudottaa niinku hintatason ihan totaalisesti täällä, ja sitten niillä on vielä brutaali väkivalta, mikä on joka puolella, niin se, että siinähän se yhtälö on. Sieltä se lähtee, ja sitten sille ei voi yhtään mitään, mutta se, että kyllä mä nyt mielenkiinnolla odotan, mitä tuo yksi honkkeli tekee tuolla Jenkeissä, kun se on nyt tuhonnut jo, että se menee Meksikoon ja Kolumbiaan ja Kuubaan ja mihinkä kaikkialle hän ajatteli mennä. No se kaveri onneksi puhuukin. Joo, aika paljon jo sellaista, mitä se ei ikinä ole tekemässäkään, mutta joo. Ylipäätänsä jo toi sotahuumeita vastaan, niin se on vaatinut aika paljon kuolemia ja aika paljon rahaa, ja mitä sillä sitten on loppuviimeksi saavutettu, niin mä luulen, että ei paljon mitään. Ei, se on ihan totta. Mutta silti sitä vaan jatketaan, että kai sekin on vaan sitä politiikkaa ja jotkut tienaa, ja kyllä siellä taisit viime podcastissakin puhua siitä, että millä niin kuin Miami ja New Yorkikin on rakennettu, että sillä kokkelirahallahan se on tehty myös, että ihan täysin. Kyllä se siellä Miamissa varsinkin, niin kyllä siellä on tiedetty, mistä se raha tulee, kun ollaan ostettu niin kuin, tai rakennettu kerrostaloja käteisellä ja ostettu 1 miljoonan autoja käteisellä, niin ei sen nyt tarvitse mikään huippupoliisi olla, että siinä niin kuin voisi raapia päätänsä ja miettiä, että mitä jätkiä. Ja sitten kun miettii semmoisia ihan niin kuin lähellä olevaa sotaa, niin kuin Ukraina-Venäjä, niin siihen tuli joku juttu, että Venäjällä oli tehty ihan hirveä takavarikko kokaiinista, Kalikartellin kokaiinista, niin kuin itse mietityttää se, että jos nyt tommoinen tilanne on, että täytyy vähän rahaa tehdä ja näin, niin vaikea kuvitella, että jos sieltä takavarikoidaan tonneittain kokkelia, niin että se nimenomaan hävitettäisiin tuossa kohtaa, kun tarvitaan rahaa sodankäyntiin, niin kyllä mä luulen, että siinä ne vähän hämärtyy sitten taas ne mielipiteet, että miten toimitaan. Todennäköisesti joo. Joo, okei. Takaisin Pabloon. Sä kiinnostuit siitä ja millain se eteni, että sivusta seuranneena se meni niin kuin jopa semmoisen fanituksen puolelle tai niin kuin palvonnan puolelle, voiko sillain sanoa. Vähän niin kuin Jeesus on varmaan ollut joillekin ihmisille kova jätkä, niin oliko Pablo sulle niin kova jätkä? Se oli nimenomaan siinä alkuun, silloin kun itse touhus niin kuin aineiden parissa, ja sitten se, että nimenomaan loi sitä jonkunnäköistä omaa tarinaa niin kuin silleen, että ei se liity siihen muuta kuin aineen osalta, mutta se, että sä niin kuin jostakin se haetaan se NS-esikuva, että on se sitten mitä tahansa sä teet. Niin jotenkin se lähti, ja sitten kun siinä kävi ihan hillittömiä tuuria siinä, niin kuin, että miten mä nyt yhtäkkiä saan esimerkiksi Suomen päässä sellaisen kontaktin, joka tuntee Popejen, sen Pablon palkkatappaja. Ja sitten mulla on yhtäkkiä Popejen puhelinnumero, ja mä rupean pistämään sille niin kuin viestiä, että nähdään, että mä haluan tulla Kolumbian katsoa näitä hommia ja tällainen. Niin siinä niin kuin tuli semmoinen, että muutenkin välillä tuntuu elämässä, että sen verran on syntynyt onnellisten tähtien alla, vaikka välillä tapahtuu jotain huonompiakin juttuja, että aina jotenkin asiat järjestyy, jos jotain alkaa tekemään, niin jollain tapaa, en mä tiedä mikä yliluonnollinen asia se on, mikä sitä ohjaa, mutta jotenkin ne tuntuu, että ne menee vaan sitten niin, että ja sitten kun se, että mihinkä mä uskon, niin tuntuu, että se vielä onnistuu ihan kahta kauheammin, mutta sitä mä en ymmärrä, miksi mä sitten uskon välillä omiin, jos me vähän lähdetään niin kuin sivuraiteelle, niin jos mä haluan niin kuin jotain tiettyä, millä voisin ihan niin kuin menestyä konkreettisesti taloudellisesti, niin miksi mä silloin usko itteeni, mutta sitten mä uskon taas tämmöisessä, että kun mä etsin juuri jotain tämmöisiä kontakteja ja näin, niin mä löydän ne vähän niin kuin tulleen. Me ollaan nyt oikeastaan juuri meidän podcastin ytimessä, että mä vaan taipuvainen vähän uskoon siihen suuntaan, että maailma toimii vähän sillain, että mitä sä oikeasti haluat. No se tuntuu siltä, koska ja sitten kun mä en tiedä mikä siinä tosiaan on siinä omassa mielessä, että kun mä tiedän, että tämä asia niin kuin helpottaisi vaikka taloudellisesti ja näin, niin mä en saa sitä uskottua silleen, että se niin kuin menisi oikeasti. Mutta sitten kun mä tämmöisen, niin sitten kaikki kolahtaa paikalle. Se on varmaan juuri se vaikeus siinä, että siihen täytyy vaan aidosti uskoa siihen hommaan, niin sitten
sitten se muuttuu usein todeksi. Joo. Ja tietysti se uskomus myös, niin kuin jos sitä haluaa järkeistää, ettei usko mihinkään yliluonnolliseen, niin jos sä jotain oikeasti haluat, niin sä teet myös sitten totta kai töitä siihen suuntaan. Ja Joo. välillä sitten ne palaset loksahtelee kohdallensa. No sieltä tuli sitten Kolumbiasta heti vastausta sun viesteihin, Tuli. että tänne vaan. Tuli no, mutta se alku oli vähän semmoista, että ne vähän niin kuin alkoi sitä ihmettelemään, että miksi on niin kova tarve tulla ja miksi on niin kova niin kuin hinku tutustua ihmisiin ja näin, että mä olin ehkä liian innokas siinä kohtaa, kun ei ehkä vaan olin, niin se totta kai herättää epäilystä ja sittenhän ne oli selvittänyt mun taustojakin jopa sen verran, että sieltä tuli viesti, että miksi lopetit poliisissa vai ootko lopettanut. Niin sitten mä niin siinä kohtaa mä havahduin itse, että perhana, että nyt vähän niin kuin täytyy ottaa järki käteen, että vähän niin kuin koittaa eri lailla tätä niin kuin viedä, että tästä tulee niin kuin semmoinen, että no, siellä varmaan ajateltiin, että on joku ihan saatuna seinähullu tai sitten vaihtoehtoisesti poliisi. Oliko sä vielä poliisi, kun sä kävit ekaa kertaa? En ollut. Että no, mutta se, että mä en myöskään ollut kertonut missään, että mä oon ollut joskus poliisi, niin se on semmoinen jännä yhtälö, että mistä ne sen tiesi. Niin. No, oli sen verran sitten kuitenkin tehnyt töitä, että mikä ei halua uida alueelle. Joo. Sä oot käynyt nyt Kolumbiassa. Onko nyt 18 kertaa sitten käynyt? Joo. Että on siellä tullut rampattua. Ja nopeasti kelataan, niin siellä vedettiin sitten niin kuin paperit alle. Tai no, puhutaan ensin siitä ruotsalaisesta kaverista, mikä oli niin kuin Olofista. Olof, joo, mikä oli niin kuin periaatteessa sun paikalla. Niin kerros vähän tästä ukkelista. Joo, siis sehän kaveri, se on tällä hetkellä Jenkeissä kiinni, että sillehän haettiin sitä jotain 2050 vuotta, jotain ihan älytöntä, niin kaiken maailman salaliitoista ja taideväärännyksistä ja petoksista ja mitä kaikkea siellä oli, mutta ilmeisesti hän on tehnyt nyt sopimuksen, että saa jonkun tietyn vuosituomio ja sitten menee Ranskaan jostain taideväärennysjutuista oikeuteen ja mä veikkaan, että hän on sieltä 5-10 vuotta, niin hän on ehkä pihalla sieltä, mutta hän on vetänyt siis silleen härskisti, että se aina on kusettanut sitten ihan kaikkien rahat, mitä se on pystynyt. Niin eli milloin on myyty mitä feikkipuhelinta tai jotain ja sitten vaan pidetty itse rahat. Toki Klarnahan ne musta pysäytti aika paljon niistä rahoista. Ja sitten haastettu kaikkia oikeuteen, niin kuin Narcosista, Netflixistä lähtien niin kuin Narcosen osa, tai että ilman lupaa käytetään nimeä ja tämmöisiä siis ihan älyttömyyksiä. Ja sitten ihan kusetettu ihan yksityishenkilöitä, niin kuin silleen, että on luotu niin kuin pelon ilmapiiri kolumbialaisten kautta, että lähtekää sijoittamaan, kaikki on jännittyneenä lähtenyt sijoittamaan, että jes, hieno homma, tämä on iso homma. Sitten kun rahat on hävinnyt, niin kukaan, jos on joku ruvennut kyselemään jotain, niin sitten on sanottu, että mulla on kolumbialaiset takana, että älkää niin kuin kyselkää siihen tyyliin, että se on kunnon petosukko. Siis se on niin kuin ja ilmeisesti ei ole niin kuin kauhean hyvät välit sitten Escobarin perheeseenkään. Ei ole, että ei todellakaan, että viime kertaa kun mä siellä olen puhunut aiheesta, niin ainoa kysymys oli yhdeltä herralta, että missä se asuu. Jokainen voi sitten miettiä, että minkä takia sitä kysellään, tuskin ne ihan pelkkää korttia olisi sinne lähettänyt. Se voi olla. Sä kävit vakoilemassakin siitä tätä Olofia vähän Roomassa. Joo, siellä oli aika bileet. Siellä täytyy sanoa, että se oli en ole ikinä ollut semmoisissa bileissä. Siellä oli niin kuin jonkin sortin liikemiehiä oli sitten ympäri maailmaa. Että oliko nämä Olofin järkkäämät pippalot? Niin no, se oli niin kuin taustalla, nyt kun on kaikki selvinnyt, niin todellisuudessa ne järkkäsi se Alessandro, se italialainen, jonka isä on Camorran joku pääjehu. Mikä on Camorra? Se on näitä mafiayhteisöjä Italiassa, ne on sen järkännyt, mutta Olofihan totta kai sen esitti siihen malliin, että nämä on hänen juttuunsa. Mutta se, että se vieraslista, niin se olisi niin kuin hauska nähdä niin kuin oikeasti nimi nimeltä, että ketä kukakin oli. Mä en ole ikinä ollut sellaisissa bileissä. Ne oli niin kalliikki ne juhlat, kun ne järjestettiin siellä Roomassa semmoisella kattoterassilla. Niin kuin, mä en tiedä, mikä se on se liikenneympyrä, joka on joku tosi suosittu, takana historiallisesti jotenkin. Joo, tämmöinen. En muista nimeä. Niin se oli siellä yhden hotellin kattoterassilla siellä ja siellä oli niin kuin henkilökuntaa käsittämätön määrä, ohjelmaa käsittämätön määrä ja kaikki ilmasta ja ihan siis ne oli oikein niin luksusjuhlat kuin voi olla, että ne on täytynyt maksaa 100 000 vähintään ne juhlat. Pääsääntöisesti vieraat
rikollismaailmasta? No kyllä se näytti siltä, koska siellä ei osa näytti niin kuin tosiaan läppäriltä, vaikka tabletilta näytti vähän jotain pyssyjä, että mikä voisi tilailla. Ja osalla oli vähän rahaa, mun mielestä vähän turhan paljon siihen, niin kuin nähdään, että siellä ei tarvittu edes rahaa. Ja sitten just sellaisia pukumiehiä heilu edes takaisin, osa oli Serbiasta ja osa Italiasta ja mä en tiedä mistä kaikista maista siellä oli. Ja sitten se, että mikä oli musta tosi hämmentävä, mutta toisaalta sen ymmärtää, niin se oli Vatikaanin pappi siellä meidän pöydässä. Niin se oli niinku semmoinen, että mä ajattelin, että mikähän tämä rooli täällä, mutta sitten mä niinku tajusin, että ei siellä oikeasti Roomassa tapahdu ilman Vatikaania mitään. Näinkö menee? Kyllä mä oon aika vahvasti sitä mieltä. Siellä saattaa olla kyllä Vatikaanissa jonkinnäköisiä kirjojakin meidän ihmisen historiasta, mä luulen. Että mä luulen, että se on melko mystinen paikka se, jos sinne pääsisi oikeasti penkoon. Kyllä se taitaa olla. Joku paavi itse asiassa vissiin puhui jo ufoistakin vähän jotain. Joo. Niilläkin löytyy siellä varmaan jos jonkinnäköistä kirjaa, että tässä aletaan vähän ihmisiä jo pikkuhiljaa niin kuin lykkään siihenkin suuntaan. Mä luulen. Jopa sieltä niin kuin paavin puolelta, mutta se olisi kyllä mielenkiintoinen paikka mennä katsomaan se Vatikaanin kirjasto, että mitä kaikkea kirjoja ne on siellä säilönyt. Joo, olisi varmasti. Ja sitten kun siellä oli siihen aikaan pyöri näitä, kun mä en nyt tiedä, että sen mä tiedän, että on taideväärennöksiä ollut paljon, mutta mä en tiedä kuinka paljon siellä niin kuin aitoja on ollut, onko siellä ollut vai eikö siellä ollut, mutta se, että se ostaja porras, niin kuin muista se oli Vatikaanin järjestämä, että jos nyt taidekaupat olisi mennyt maaliin, niin Vatikaanin kautta ne olisi mennyt. Okei. Että sekin oli mielenkiintoista. No on kyllä joo. No Ulofi on nyt sitten odottelemassa vähän pidempää tuomiota ja neuvottelee. Ilmeisesti supliikkimies, niin voi neuvotella hyvinkin. Kyllä. Että ja sitten mä oon niin ymmärtänyt näin, että se sen verran on sitä rahaa saanut kumminkin sivuun, että sillä Marbellassa on ihan kiva kämppä jossain. No. Että ehkä se on sitten ollut sen väärti. Itse mä ajattelen sillain, että tosiaan aina, että silloin kun teki, en nykyään enää, silloin kun teki jotain, että riski ja hyöty niin täytyy laskea, niin ehkä tuossa sitten riippuen minkälainen tuomio tulee, niin jos sillä on muutaman miljoonan kämppä esimerkiksi jossain Marbellassa, niin ehkä se sitten on ollut sen väärti, en osaa sanoa. No, voi vähän kuulostaa siltä, että Ulofilla voi olla vähän vaikea liikkuakin se. No sanotaan näin, että kyllä mä ihmettelen, jos ei kukaan me kysyä mitään. Niin, juuri näin. Että se on tommosen rottailun toinen puoli sitten. On. Mutta oliko Ulof niin kuin vastuussa suurin piirtein samasta, mitä sulla nyt sitten on? No se oli niin kuin Escobarinkin firman kautta. Oliko se Escobarinkin, hän on perustettu 89 vuonna. Roberto on sen silloin perustanut ja haalinnut ne oikeudet silloin itsellensä. Se kertoo aika mielenkiintoisesti silleen, että velipoikahan oli hengissä silloin. Niin mikä saa niin kuin yhtäkkiä niin kuin tämmöisen, tai totta kai on tajunnut varmaan, että tämä loppuu kohta, mutta silti niin kuin tuntuu, ei mulle nyt välttämättä tulisi, jos me oltaisiin veljeksiä ja näin, niin en mä tiedä, olisiko mun ensimmäinen prioriteetti, että mun täytyy trademarkki ottaa itselle susta, että mielenkiintoista. Joo, on se ajatellut. Mutta on ajatellut myös, että itse selviää ilmeisesti, jos itselleen sen ottaa vai suvulle. No kun siellä on vähän ollut sellaista puhetta, mutta kun ei ole paikalla ollut, niin ei voi oikein ottaa kantaa, mutta olisi ollut vähän sellaista puhetta, että Roberto olisi vähän käynyt kauppaa nimenomaan, ettei lähtisi henki. Toki hänet yritettiin räjäyttää sinne selliin, että kuinka se neuvottelut on sitten mennyt, mutta hengissä hän on edelleen, että kai siihenkin joku syy. No mites nämä bisnekset sitten, mitä on tapahtunut ja mitä on luvassa? No se on nyt niinku semmoinen, että sanotaan näin, että ongelmakohta on siinä se, että Roberto on se myyntiarvo niin sanotusti, niin se alkaa vähän olemaan vaisu, koska se on oikeasti niin vanha ja sairas mies. Eli ei ole enää sellaista, että voisi niin kuin silleen, että wow, että tuossa on Roberto. Totta kai se on joillekin edelleen se, mutta kuitenkin kun siellä on sitä ikää ja sairautta ja katsotaan, onko koko ajan tulossa lisää niitä sairauksia, niin se vähän niin kuin tavallaan syö pohjaa sitä koko ajan tältä jutulta. Sitten toinen, mikä syö pohjaa, on se Euroopan unionin päätös, että tämä tuotemerkki ei ole niin kuin semmoinen, että sitä ei voi antaa kellekään. Kas kummaa Eurooppa on säännellyt. Niin se, että tavallaan suojelee meitä ihmisiä. Niin, että tässä nyt niin kuin on se ongelmallista on se, että
mitä sä niin kuin myyt tällä hetkellä, niin ainoa mitä voi myydä on aitous. Mutta se, että miten se sitten eroaa se aitous siitä, että jos mä teen nyt teepaidan ja sä teet teepaidan ja mä sanon vaan, että no tässä on niin kuin Roberto takana ja sitten sä sanot vaan, että mitä sitten, tässä on samanlainen teepaita 5 halvemmalla. Niin tässä on niinku tämmöistä, mutta edelleen niitä löytyy. Esimerkiksi nyt niin vaatemallisto juuri marraskuussa niin julkaistiin Japanissa. Eli japanilaiset teki sopparin, mutta että kyllä siinä nyt oma haasteensa on tällä hetkellä tehdä niitä. Eli se pitää rakentaa enemmän kuin niin, että käyttää niin kuin siinä määrin kun pystyy sitä hyödyksi niin, ettei tavallaan, no esimerkiksi ajattelee tätä mun omaa kirjaani. Mä vedin sen määränpäinen Medellinin kartelli sen tähden, koska Medellinin kartelli totta kai se tuo niin kuin ihmiselle tietyn mielikuva. Niin se, että se pitää niin kuin jotenkin saada niin kuin kahlittua niin kuin siihen historiaan, teet sä minkälaisen sopparin tahansa, mutta silti sä myyt periaatteessa tyhjää. Ei ole mitään virityksiä sinne Kolumbiaan Medelliniin itsessään. Niin kuin. No siis se on nyt yksi tämmöinen niin kuin juttu, mikä niin vihdosta viimein alkaa nyt jossain kohtaa, sanotaan ei ole vielä alkuvuodesta tulossa, mutta mikä on niin, missä käytetään tätä historiaa, niin on, että mä alan oikeasti niitä matkoja tekemään sinne. Eli se on nyt yksi semmoinen ihan konkreettinen, että niitä kyselyitä on tullut niin paljon, kyselyt ja ostajat on totta kai eri asia, mutta se, että jos lähtisi pikkuhiljaa sitä liikkeelle, eikä puhuta pelkästään Suomesta, vaan meillä on hyvät kontaktit nyt Ruotsiin, Italiaan. Italiassa on tämä kaveri, mikä pyörittää sitä Escobari-vodkaa. Niin hänen kanssaan tehdään paljon yhteistyötä ja näin. Niin jos tuolla matkahommalla saataisiin, niin se olisi yksi semmoinen, niin kuin, ja se olisi semmoista niin kuin rehtiä bisnestä, että ei tarvitsisi niin kuin, siinä ei tarvitse niin kuin miettiä mitään. Me mennään katsomaan historiallisia paikkoja ja tavataan henkilöitä, ketä on ja näin, ja siitä otetaan sitten rahat pois niin sanotusti. Juuri näin. Ja löytyykö sieltä vielä infraa niin kuin Escobarin perheeltä, mitä voisi käyttää siinä? Niin kuin? Joo, siis, mutta koko ajan se vähenee. Sehän vähenee ihan niin kuin kiinteä kuin niin henkilöpuolelta, niin henkilöpuolelta tulee iät vastaan. Sitten kiinteistöpuolelta ja tämmöiseltä paikkapuolelta tulee se, että valtio haluaa sieltä niin kuin tuhota kaikki. Eli siellä on räjäytetty paikkoja. Mä en niin kuin ymmärrä sitä logiikkaa kyllä, että jos on niin kuin esimerkiksi kerrostalo vaikka, niin miksi se kannattaa mieluummin räjäyttää ja rakentaa siihen muistopuisto, kun sä voisit tehdä niin, että kunnosta se ja anna vaikka vanhuksille tai mikä nyt sitten ikinä olisikaan se juttu. Niin, tai turismille. Niin, tai jotenkin silleen ja ottaisi niin kuin rahan pois, koska se on ihan kaksinaamasta niin kuin kuvitella sitä, että tässä nyt niin kuin tapahtuisi niin, että kukaan ei menisi esimerkiksi 10 vuoden päästä Pablon takia Medelliniin. Niin se on ihan höpö juttua. Se tulee elää siellä aina ja ikuisesti. Ja esimerkiksi nyt oltiin juuri, mä olin kuukauden Kolumbiassa, niin me kuvattiin dokumenttia narkoturismista ja seksiturismista. Niin se, että Suomalaisen. Joo, että siinä on ihan elokuvasäätiön tuki, että tämmöinen projekti on meneillään. Niin se, että kyllähän niiden pitäisi niinku tajuta se, että nyt vaan kaikki raha pois ja sitten käytetään se raha, joka on niin sanotusti heidän mielestään väärää rahaa, niin käytä se hyvää. Niin se, että miksei niin tehdä. Niin ja tuommoinen historian niinku peittely, niin se ei oikein niinku toimi missään. Ei. Toi on semmoista voittajahistorian kirjoitusta, että yritetään niinku peitellä jotenkin koko homma, mutta kyllähän siellä varmaan touhu tälläkin hetkellä jatkuu. Taas niinku eri tekijät, kuten puhuttiin. No totta kai, ja sitten se, että miten se, niinku se Escobari on siellä nyt niinku edelleenkin jotenkin niinku paha. Joo, ja sitten se, että täytyisi muistaa semmoinenkin puoli siinä, että jos ajatellaan kuinka köyhiä siellä osa ihmisistä on, niin no ne myy siinä esimerkiksi vaikka jossain kommunassa, ne myy teepaitoja turisteille. Niin se, että se on niiden ainoa tulonlähde. Niin se, että mitä valtiolla on tarjota sitten tilalle, jos ei ne saa myydä sitä 10 euron teepaitaa, niin mitä sitten? No mihinkä ne menee sitten sen jälkeen, kun niillä viedään se elinkeino? No menisikö ne sinne kartellille, niin sitten ne on myymassa niitä huumeita tai sitten tappamassa ihmisiä. Niin se, että annetaanko mieluummin myydä sitä teepaitaa ja
siinä on sitten pienin ongelma. Tämä on tämä Cobra-efekti, että kun valtio puuttuu johonkin, niin ongelma kasvaa. Kyllä. Se oli Intiassa, kun oli kuningaskoopria, niin niitä alkoi olemaan liikaa, niin valtio sanoi, että tuo kuolleen kuningaskoopran tänne, niin saa rahaa jonkin verran. Ja jengi alkoi sitten tietysti kasvattaa niitä kuningaskoopria ja vei niitä sinne valtiolle. Ja sitten kun se selvisi, niin valtio sanoi, että enää ei saa rahaa, niin ne päästi ne vapauteen, niin siellä on enemmän kuningaskoopria sitten kuin silloin, kun valtio alkoi asiaan puuttua. Kyllä, nimenomaan. Se on aika yleinen, mitä näissä hommissa käy. Joo. Puhutaan hetki Medelleenistä. Sä sanoit, että se on sulle vähän niin kuin jo toinen koti, sä tykkäät paikasta. Kyllä, että se on niin kuin jotenkin semmoinen, no ensimmäinen asia mikä siellä on, niin ilmasto on ihan täydellinen. Se on semmoinen 25-26 normaali lämpötila, mukavan semmoinen kostea ja sitten se on no sateita on silloin tällä, mutta se on semmoista niin hetkittäistä, ettei juuri ongelmia siitä ja sitten se on tosi nätti paikka, siellä on tosi kaunista joka puolella. Sitten ihmiset on ihan älyttömän mukavia. Ei ole silleen, että kun joku sanoo, että ei sä käy Kolumbiasta, eikö se ole ihan hullu paikka ja semmoinen. Niin ihmiset on oikeasti, ne on huipputyyppejä. Kaikki haluaa tutustua suhun, jutella sun kanssa ja näin. Ja siitä on tullut sitten sen takia nämä kaikki yhdessä, plus sitten totta kai tämä Escobar-homma, niin se on jotenkin jäänyt niin kuin itselle. Se on jonkun paikan tuolta vienyt sitten jostakin ajattelumaailmasta, että onko se vuoristokaupunki, niin se on aika korkealla? Se on semmoinen, en mä tiedä kuinka iso se niin kuin on kaiken kaikkiaan, mutta onhan siellä asukkaita, taitaa olla joku, onko siellä 5 miljoonaa vai mitä siellä on? Okay. Vähän vajaa, niin se, että se on siellä vuorien keskellä semmoinen, se on niin kuin, no sanotaan näin, että mä oon kaikille sanonut, että se pitää niin kuin itse kokea ja jokainen, totta kai eihän kaikki välttämättä tykkää, mutta jokainen, kenekkä mä oon sinne vienyt, niin kyllä ne on ollut sillä tavalla, että nyt he tajuaa vähän niin kuin, että mistä sä puhut aina. Että. Kyllä mäkin sen verran tutkimustyötä tein tässä, että katselin, että siellä on hienoa katutaidetta monenmoista ja tosi nätin näköinen paikka, että kyllä sun täytyy mutkin sinne joskus tässä vielä. Ei kun ilman muuta ja pitääkin, siis se on ihan kyllä, niin kuin. Saadaan 2-3 YouTube-tilaajaa, niin saadaan 3 euroa tilille, niin lähdetään lentelemään. Kyllä, tehdään sitten sieltä vähän lähetystä. Joo. Mitäs sulla on suunnitelmissa kans jonkinnäköiset lähetysten tekemiset vai? Joo, että tarkoitus on nyt tehdä niin kuin oma YouTube-kanava, että sinne on niin kuin, mä rakentelen sitä pikkuhiljaa sitä visiota, sinne tulisi ihan niin kuin, tulee true crime-sisältöä, tulee niin kuin jollain tapaa niin kuin podcast-toimintaa, mutta ei välttämättä tule ihan tällä kaavalla, että se on vielä vähän hakusesta, kuinka se tapahtuu ja sitten tulee niin kuin ihan perinteistä turistimeininkiä silleen, että kun mä käyn jossain ulkomailla, niin teen vähän semmoista niin kuin näytän paikkoja ja teen semmoista videoa, mutta tulee myös tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin no-go zone juttua, mutta se, että mä ihan rauhassa teen kaikkea, en lähde niin kuin lupailemaan kuuta taivaalta, että lähdetään sitä pikkuhiljaa rakentaa ja silleen niin kuin avoimin kortin, että kun mustakin puhutaan kaiken näköistä ja monien juskon ja näin, niin mä en niin kuin liikaa rupea siihen keskittymään, mä todistelen nämä omat juttuni, mutta mä annan kaikille mahdollisuuden, niin kuin, että mä teen jonkun kysymys-vastausosion niin kuin jossain kohtaa ja annan niin kuin ihmisten kysyä ja todistelen nyt niin paljon kuin tarve vaatii niin näitä asioita, että papereiden ja videoiden ja kuvien kautta, että näin on niin kuin asiat oikeasti ja sen jälkeen mä hautaan sen osion, että siinä on sitten mahdollisuus kysyä mitä on ja mä en niin kuin rupea siihen näkemään enempää vaivaa. No toi on ehkä vähän, jos voi vinkin antaa, niin ei ehkä kannata. Niin. Se on vähän niin kuin yksi Bitcoinin kehittäjä sanoi jollekin, että jos et sä tajua, niin ei mulla ole aikaa sulle selittää. Niin, se on kyllä. Mä kattelin jo jotain sun podcastien noita kommenttiketjuja ja siellä oli oikeasti varmaan 95 pinnaa, niin kuin, että höpö, en usko. Mikä on tietysti niin kuin jännää, että kun ei nämä nyt kuitenkaan niin uskomattomia tarinoita kai ole. Ja sitten kun tänä päivänä kun mietit, että jos sä haluat ottaa johonkin niin kuin ihmiseen kontakti, niin joo, kyllä mä nyt ymmärrän, että sä nyt ihan joka ainoata ihmistä tavoita, mutta kyllä on tosi suuri mahdollisuus, että sä jonkun kontaktin saat, mitä kautta sä saat sanan jollekin, jos sulla on jotain viisasta kerrottavaa,
niin se ottaa suun yhteyttä. Joo, ja mä luulen, niin kuin, että jengi ei usko niin kuin sitäkään, että sä oot ollut tyyliin poliisi ja näin. Niin kuin, Ei varmaan. Tai salibändin Suomen mestari, mitkä on ihan niin kuin... Joo, ja ne on niin kuin helppo tarkistaa. Niin, juuri näin, ettei tarvitse kaksinen rikospoliisi olla. Joo, ei. Tänne tiedot löytää netistä ja tuomiot sun muut. Mutta ihmiset saa elää semmoisessa uskossa, missä niin kuin elää, et eipä siinä. Ei, ja sitten totta kai on, jotkutkaan tekee sitä niin kuin ihan, joidenkin harrastus on se, että tehdään jollain lailla trollataan tai niin kuin koetaan hämmentää, mutta nehän ei tajua sitä asiaa, että nehän on tosi tärkeitä tässä hommassa, että on niitä trollaajia ja vastarannan kiiskejä, koska nehän herättää sen koko jutun eloon, että jos kaikki olisi, että tämä on just wow, että tämä on tämmöistä, niin sitten se kaari ei välttämättä olisi niin pitkä kuin se on nyt. Se on ihan totta, että vihaajia tarvitaan showbisneksessä juuri sen takia, että ne jaksaa pitää meteliä. Ja sitten se on jännä homma silleen, että kun mäkin liikun tosi paljon Etelä-Suomen alueella, Pirkanmaalla ja näin, niin ei mulle ole tullut vielä niin kadulla vastaan muuta kuin semmoisia, jotka tulee taputtaa ja ottaa selfieä ja höpöttää ja näin. Että ei ole tullut vielä yhtäkään semmoista, joka sanoo, että sä oot muuten ihan höpömies. Että on jännä, että... Se on jännä, joo. Mullakin on aika sama. Että joo. Netissä on höpön kirjoittajat ja kyllä. Kaupassa jengi sanoo, että kovaa touhua. Kyllä, eikö nimenomaan? Joo. Jatka vaan. Se on erikoista. Mitäs puhutaan vielä hetki moraalista, koska päästiin tähän höpö-höpö-maailmaan, niin miten sä näet hyvän ja pahan ja millaisena sä näet oman moraalisi? No sanotaan näin, että kyllähän mä oon elänyt hetkiä, että en mä tiedä, onko mulla ollut moraalia ollenkaan. Niin kuin siis silleen, niin kuin, että mutta se lähtökohtaisesti niin kuin oikeasti uskoo, ken tahtoo, niin lähtökohtaisesti mä oon niin kuin ihan, voin käsisydämenä sanoa, että ihan hyvä tyyppi siis silleen, että erota hyvä ja paha ja oon heikkojen puolella enemmän kuin, niin kuin mitään semmoisia, mitkä liitää tuolla ylhäällä. Ja mä vihaan yli kaiken jotain kiusaamista ja tämmöisiä asioita. Että mulla on tavallaan niin kuin, en mä tiedä onko enemmän kuin 2, mutta mulla on vähän tämmöinen niin kuin persoonia on vähintäänkin se 2. Niin kuin just semmoinen, että on tämä persoona, että mikä vetää tätä roolia. Niin kuin sillä, että vaikka mä oon oma itteni, mutta onhan tämä silti jonkunnäköinen rooli niin kuin versus siihen, että mikä sitten on, mikä on ihan semmoinen ihan umpiarki semmoinen, että ei siinä nyt ole mitään dramaattista, mutta se, että en mä niin kuin, aika harvoinhan mä puhun niin kuin missään tämmöisessä niin kuin oikeasti niin kuin meidän kauhean syvälle niin kuin omiin. Mä on tämmöistä, niin kuin, että mä kerron ja jos toinen osaa kysyä, niin sitten mä kyllä varmaan vastaan, koska mulla on tapana se, että mä vastaan aina rehellisesti. En mä jaksa niin kuin valehdella, koska siitä jää kiinni, jos sä käyt vaikka 5 podcastissa, niin jossain kohtaa sä kärähdät siitä, että no miksi sä silloin sanoit noin ja näin. Niin tää, että tää nyt lähti taas niin laukalle, että ei oikeastaan. Vastaan juuri siihen kysymykseen. Tämä on hyvin se sama kuva, minkä mä sain susta heti silloin parikymmentä vuotta sitten ekalla reissulla, kun oltiin se 3 päivää hyvinkin tiiviisti yhdessä. Ja meitä yhdistää varmaan se, että me aika avoimesti puhutaan heti. Kyllä, varsinkin tolleen kaksin kesken sitten, kun saadaan se luottamus syntyy, niin me niin kuin, puhutaan hyvin avoimesti siitä touhusta ja rehellisestikin mun mielestä. Että ei ole tarvetta sellaiseen valehteluun ja paskanjauhantaan sitten. Ei se ole niin mistään kotossa. Ja sekin, niin kuin, että mä oon aina nähnyt sut kuitenkin hyvänä ihmisenä, vaikka niin kuin kaikkia valintoja niin kuin hyväksyisit tai niin kuin, että mua ei niin kuin kiinnosta, että mä oon aina nähnyt sut hyvänä tyyppinä. Ja semmoisen kuvan mä pyrin antaankin, että mä oon oikeasti semmoinen, että vaikka on tämmöinen iso tumma äijä ja on tatuointeja ja kaikkea tämmöistä, että mä olisin semmoinen, että mulla voi olla ihan niin kuin juttelemaan, että ihan sama, vaikka ei oltaisi koskaan puhuttu, niin en mä niin kuin, että sanotaan näin, että jos on tosi pitkä matka siihen, että mä alan esimerkiksi vihaa jotain ihmistä, että sitten sen täytyy sen ihmisen oikeasti olla tosi erilainen tai sitten tehdä jotain tosi typeriä ratkaisuja, että mä alan niin kuin jotain ihmistä vihaan. Mulla on joko semmoisia, että mulla on niin kuin ystäviä tai kavereita tai tuttuja, sitten on semmoisia niin kuin ihmisiä, jotka ei niin kuin kuulu millään lailla mun elämään, mutta mä voin ihan hyvin niiden kanssa viettää vaikka
monta tuntia niin höpötellen ihan niitä näitä. Että mulla on tosi vähän semmosia, niin semmosia, että kenen mä purkasin jotenkin kauheasti jotain negatiivista vipaa. Että se on semmoinen, että lähtökohtaisesti mä oon niin kuin aika lailla normaali, lepposa iso mies. Kyllä. Ja itselläkin on sama, että mäkin olen väittäisin, että aika monta vuotta jo elänyt silleen, että en mä pysty oikein vihaan yhtäkään ihmistä tällä planeetalla. Että ne on kaikki kuitenkin niiden olosuhteiden tuotoksia, että se voisit ihan yhtä hyvin olla sinä itse. Kyllä, että sä et tiedä, mistä se toinen ihminen on tullut ja ihminen on ihminen joka puolella maapalloa. Joo, kyllä. Se on matkailua vartaa ja kun kuuntelee vähän rajumpien ihmisten tarinoita elämästä, niin voi vaikka ymmärtää niitäkin. Kyllä. Ja sitten se, että monesti lähdetään niin kuin tuomitteen jotain niin kuin semmoisia, että juuri kun ajattelee tänä päivänä, niin otetaan nyt ihan helppo esimerkki, vaikka että sä menet tuo kadulla ja katsot, että siinä menee vähän semmoinen vähempiosainen, milloin haisee vähän, millekä haisee, kun on asunut kadulla vaikka monta kuukautta tai jotain, niin tai vuosia toiset, niin se, että sehän on helppo niin kuin ruveta paheksuun sitä, että kato nyt ja nyt tähän tuistuu ja tällainen näin. Niin kyllä mä esimerkiksi niin kuin yksikin kerta, niin muistan ihan tämmöinen pikkujuttu, niin tultiin jostain junasta, se on joku R-juna tuo Helsingistä johonkin, niin tuli semmoinen ihan siis todella varmasti kadulla asunut vuosikausia ja oli likainen kuin mikä, niin siellä niin kuin huomasi, kun kaikki niin kuin lakos. Ja mä istuin siinä sitten vaan ja sitten se tuli sen mun eteen ja se rupesi juttelemaan mulla ihan niin kuin asiallisesti kaikkea. Ja sitten kun olin lähdössä, niin se tarjosi kättä tällainen niin kuin sillä varovasti, että näki, että selkeästi tottunut siihen, että ei kukaan kättele. Sitten mä kättelin sitä, niin kyllä mä näin niin kuin sen muiden katseet, niin kuin ne paheksui mua, että siis koskeeko sä tohon. Niin kuin. Joo, ja se niin saattoi olla sille toiselle ihmiselle kyllä. Niin kuin ainoita ihmiskontakteja pitkään aikaa, ja se saattoi olla sille tosi niin kuin merkittäväkin tilanne. Joo, ja hän oli tosi asiallinen ja tämmöinen. Joo, mäkin olen käynyt täällä paria kadunmiestä herättelemässä kauppojen pihasta, kun muut ihmiset ei ole niin kuin tehnyt mitään. Niin kuin on vähän räsyiset vaatteet, niin kävellään vaan ohitte jo tämänkin kokoisessa kylässä, vaikka me ollaan täällä maaseudulla. Joo, ja sitten kun tämmöisellä, jos ajatellaan sitten, kun tulee Suomen talvikin on esimerkiksi mikä on, niin ei sitä kummosta tuo, että kun sä jäädyt sinne sitä viimeisen kerran. Että. No joo, eikä sitä ikinä tiedä. Voi niilläkin olla sairaskohtaus, vaikka on vähän huonot vaatteet päällä. Että en mäkään kauhean nätisti aina pukeudu. Joo. Eikö sitä sama juttu itselläkin? Joo. Kyllä. Tuleeko sulle vielä jotain mieleen? En mä tiedä. Me pistetään sun YouTube-kanavaa ainakin linkkiin ja kyllä. Aletaan sitten seurailemaan, mitä sitten, ei saa aikaiseksi. Joo, katsotaan. Ja sitten nimenomaan nyt, että nyt on puhuttu ja nyt pitää niin oikeasti alkaa toimia. Mä oon suunnitellut niin kauan tätä, että nyt mennään eteenpäin. Nyt täytyy tarttua toimeen ja pistää kamerat laulaan. Kyllä. Ei mitään, oli hieno olla täällä. Kiitos Jani. Joo, kiitos. Yeah! Ei muuta kuin kontenttia tekee.